Tänään me kuullaan, minkälaista elämää on kiven sisässä meillä täällä maapallolla. Meillä syvällä peruskalliossa, uskokaa tai älkää, löytyy mikrobeja. Ja niiden avulla voidaan vähän tutkailla sitä, että minkälaista elämää saattaisi olla esimerkiksi Marsissa. Ja tätä syväreikien elämää tai syväbiosfääri on tutkittu Suomessa muun muassa, siis kilometrien syvyyksistä. Lotta kertoo meille kohta, että minkälaisista reijistä on kyse. Mutta meitä tietysti kiinnostaa se, että minkälaista elämää sieltä oikeasti nyt sitten löytyy. Mitä se voisi kertoa meille elämästä muilla taivaankappaleilla ja miten näitä syvällä kallioperässä muhivan elämän merkkejä voisi tunnistaa vierailla planeetoilla. Ja meillä on tästä saapunut kertomaan erikoistutkija Lotta Purkamo Geologian tutkimuskeskuksesta. Ole hyvä. Kiitos. Ja kiitos Annelle kutsusta. Tämä on ihan tosi paras paikka mulle melkein nyt olla teille juttelemassa tänä iltana, koska mä olen itse tehnyt siis syväbiosfääriin liittyvää tutkimusta kohta 12 vuotta. Ja ihan niin kuin siis väitöskirjan ja sitten siihen perään vielä postdokki, joka oli sitten postdokki ehkä vähän enemmän tämmöistä astrobiologiaan päin vivahtavaa tutkimusta. Ja mä oon itse asiassa nyt tässä tosi hauskassa paikassa, koska mä oon tässä tämmöisen lehtovoileivän välissä. Eli Harry aloitti viime viikolla tämän astrobiologian, ursa-astrobiologian kevään. Ja itse asiassa mun astrobiologian kiinnostus on lähtenyt Harryn luennolta Helsingin yliopistosta mun viimeisenä vuonna, kun mä tein gradua. Ja Vuorikadulla, siellä piti aina viikistä mennä Vuorikadulle kuuntelemaan Harryn luentoja. Ja sitten se oli todella mielenkiintoista. Ja sitten siitä eteenpäin sitten lähdin tekemään siis väitöskirjaa ja postdokkasin. Ja jossain vaiheessa väitöskirjan loppuvaiheessa itse asiassa kysyin sitten Kirstiä, että haluaisiko Kirsti olla mun mentori tällaisessa niin kuin ihan epävirallisessa mielessä, että yleensä vaan niin kuin sitten auttaa, kun jos mulla tulee jotain tämmöisiä niin kuin ura-asioita, mitä mä haluaisin kysellä, niin nyt mä oon tässä aika tämmöisessä hauskassa paikassa, koska niin kuin fyysisesti tai siis tälleen, fyysisesti ja fyysisesti, mutta kuitenkin niin mä oon nyt tässä lehtovoileivän välissä ja tämä sopii mulle erittäin, erittäin hyvin tämä paikka. Jahas, mistäs mä menen eteenpäin? Tuolta. Miksi mä tuun teille nyt jotain kertoa jotain mikrobeista? Tämä on URSA, tämä on tähtitieteellinen yhdistys. Tässä on taustakuvana mulla Samuli Vuorisen ottama kuva jostain hienosta avaruudesta. Ja kiitos Samulille tämän lainasta. Tämä on käyttänyt usein tätä kalvoa suomeksi ja englanniksi. Ja mä haluan puhua teille mikrobeista, koska mikrobit on ehkä maailman tärkein asia. Ja mä haluaisinkin nostaa tällaisen asian esiin, että miksi me puhutaan aina, että jotkut luvut on tähtitieteellisiä, kun mä haluaisin puhua, että ne luvut on mikrobiologisia, koska meillä on saman verran tähtiä linnunradassa, 10 potenssiin 11, kun meillä on mikrobilajeja maapallolla. Tai on arvioitu, että meillä on 10 potenssiin 24 tähteä koko universumissa, ja meillä on pikkasen enemmän mikrobisoluja maassa. Että mun mielestä nämä luvut on ihan yhtä astronomisia kuin, niin kun, tai siis ne on samoja lukuja, niin se on aika huikeeta. Siis oikeasti siinä on noin monta nollaa perässä siinä, kuinka monta mikrobisolua meillä on niin kun maapallolla. Ja meissä mikrobeissahan on enemmän, siis meissä ihmisissähän on enemmän mikrobisoluja kuin meissä on ihmissoluja. Että käytännössä mehän ollaan vaan tämmöisiä mikrobien kuljetusaluksia, jotka liikkuu täällä maan pallon päällä edes sun takaisin. Ja liikutellaan sitä. Joskus sanottiin, että 1,5 kiloa suolistossa
mikrobimassaa, mutta sitä on nyt varmaan vähän muistaakseni pienennetty sitä määrää, että olisiko se enää vain 0,5 kiloa, mutta sitä voi aina miettiä, että kuinka paljon meissä on niin kuin mikrobibiomassaa meissä ihmisissä sisällä. Eli mikrobeita on aika paljon, mutta ne on aika pieniä. Mutta lähdetään nyt ihan ensin tästä maapallon rakenteesta. Tässä mulla on tämmöinen kaavakuva, jossa on eri noi ilmakehän kerrokset ja sitten meillä on eri maapallon kerrokset. Ja tuossa on stratosfääriä ja troposfääriä ja sitten pahoittelut, osa mun kalvoista on tälleen puoliksi suomeksi ja puoliksi englanniksi ja mä saatan myös viljellä anglisismeja mun puheessa, mutta tämä ehkä johtuu siitä, että mä oon puhunut näitä asioita aika paljon englanniksi. Mä tein postdocin tuolla Skotlannissa, niin sitten näitä tuli aika paljon jankattua myös englannin kielellä, mutta mä yritän nyt suomentaa ainakin tässä näin niin kuin samalla, kun mennään eteenpäin. Eli maapallohan koostuu maankuoresta, se on tuommoinen noin 0-100 kilometriä paksu vyöhyke tuossa maapallon pinnassa, ja tämä ei todellakaan ole niin kuin mittakaavassa tämä viipale tässä näin, eli se maankuori on oikeasti tosi ohut verrattuna kaikkeen muuhun, mitä meillä on. Eli meillä on toi ylempi vaippa ja alempi vaippa, tai mantteli, ja sitten meillä on ulompi ydin ja sisempi ydin maapallossa. Ja tämä kuori niin on oikeastaan vaan semmoinen, jos ajattelette, että nämä maan niin kuin mantereet, niin ne on vähän niin kuin semmoisia syksyisen lammikon pinnalla kelluvia lehtiä ja menee vähän siellä sinne sun tänne, niin kuin lilluu siinä päällä, niin maankuori on tavallaan, koostuu siis mannerlaatoista, jotka limittäin lomittain menee siinä pinnalla. Ja käytännössä meillä on semmoinen noin 30 kilometrin paksuinen tämmöinen elämänvyöhyke tässä maan pintaosassa, johon kuuluu osa maankuorta, sitten tämä troposfääri ja pieni pala myös tuosta stratosfääristä, missä me ollaan tavattu maapallolla elämää. Eli se on aika, niin kuin, aika tommonen ohut kerros, jos ajattelee, että kuinka paljon meillä tässä niin kuin ylipäänsä on tätä massaa. Eli käytännössä toi vihreä timantti tässä näin on niin kuin sitä, mikä on se elämän niin kuin tommonen alue ikään kuin näissä tässä maan pinnalla. No, mä tuun puhumaan aika paljon syväbiosfääristä, ja mikä se syväbiosfääri nyt sitten oikeastaan on. Niin se on eliöiden ja niitä ympäröivän tilan muodostava ekosysteemi, joka ulottuu ihan muutamasta metristä jopa useiden kilometrien syvyyteen maan pinnan alla. Ja tämä syväbiosfääri ja sen eliöt, että jos meillä olisi semmoinen valtava imuri, joku on ehkä nähnyt Spaceballs joskus semmoisen elokuvan, ja sitten mä aina ajattelen sitä imuri, että se olisi semmoinen imuri, mikä siinä Spaceballsissa oli. Jos meillä olisi semmoinen imuri, joka voisi imeä kaiken biomassan tuosta meidän maapallon niin kuin kallioperästä, jos se voisi kaiken biomassan sieltä imeä pois, ja sitten meillä olisi semmoinen voiveitsi, millä me levitettäisiin se kaikki biomassa näiden niin kuin maan pinnan yläpuolisille mantereille. Me kaikki saataisiin kahlata täällä 1,5 metriä paksussa biomassakerroksessa. Se ei välttämättä ole niin kauhean kaunis ja ihana ajatus, jos on joskus havainnut, millaista on bakteerimassa. Se ei välttämättä ole kauhean hyvän hajusta edes esimerkiksi. Mutta tällaisia laskennallisia harjoituksia on tehty lähtien Thomas Goldin 92 laskemasta, että paljonko biomassaa voisi olla syväbiosfäärissä. No sitten tähän on useasti palattu. 2014
tuli paperi ulos, jossa arvioitiin, että jopa 19% maan kokonaisbiomassasta, eli jos ajatellaan kaikkia eläimiä ja ihmisiä ja kasveja ja sieniä ja ihan kaikkea, niin jopa 19% siitä olisi siellä kallioperässä biomassa. No sitten 2018 tuli taas yksi uusi laskelma, joka arvioi, että mikrobiomassa koko maapallolla on 77 gigatonnia hiiltä, josta 70 gigatonnia olisi syväbiosfäärissä. Eli käytännössä niin kuin todella suuri osa. Ja sitten vielä 2019, eli ihan muutama vuosi sitten, tuli yksi paperi ulos, jossa oli arvioitu, että kuinka monta solua on maapallolla. Ja tämä oli se, mikä minulla oli tuossa ensimmäisessä kalvossa, eli 5×10^30. Ja sitten siitä oli, että 10^29, eli 1/10 olisi mahdollisesti sitten siellä syväbiosfäärissä, eli siellä kallioperässä käytännössä. No mitä se sitten on se biomassa? No pääosin se on siis mikrobeja, eli bakteereja, arkeoneja ja sieniä. Ja keskimääräinen solumäärä on noin 1×10^6 mL, eli 1 000 000 solua millilitrassa vettä. Siellä voi jossain paikoissa olla myös tuommoisia matoja, mikä tuolla on tuo alimmainen kuva. Eli tuommoisia nematodeja on löydetty Etelä-Afrikan kultakaivoksesta jopa niin kuin 3 kilometrin syvyydestä muistaakseni. Ja se on aika erikoinen. Tämä itse asiassa sai hauskan nimenkin tämä nematodi. Tämä oli tietysti uusi laji kokonaan tieteelle. Ja tämä sai semmoisen nimen, joka viittasi tuonne Haadekseen, eli muinaisten kreikkalaisten tuonne helvettiin. Ja eli ajateltiin, että sitten se on siellä todella syvällä lähellä sitten sitä kuumaa paikkaa. No tämä on sitten 2018 julkaisusta, eli käytännössä maapallon biomassa on suurimmaksi osaksi oikeasti noita kasveja. 450 gigatonnia hiiltä on kasveja. Mutta sitten meillä on arkeoneja, ihan pieni tippa myös viruksia. Ne on niin pieniä, että ne ei, vaikka niitä on ihan järkyttävä määriä, niin ne on niin pieniä, että ne ei varsinaisesti sitä biomassaa lisää. Bakteereja on paljon. Ja sitten tuo pieni tuolla toi eläimet, 2 gigatonnia hiiltä, niin on lopun viimeksi aika pieni pala, varsinkin kun rupeaa vertaamaan näihin mikrobeihin. Ja missä se biomassa sitten oikeasti on, niin tuossa A-kuvassa tämä terrestrial viittaa siis siihen, että se on niin kuin maassa. Eli niin kuin käytännössä maaperässä tai maaperän niin kuin pinnan päällä, eli juuri nämä kasvit ja eläimet. Mutta sitten 70 gigatonnia on siellä syväbiosfäärissä, tai syvällä kallioperässä, deep subsurface, ja 6 gigatonnia on tämmöistä niin kuin merellistä biomassaa. Ja sitten, jos katsotaan noita bakteereita ja arkeoneja, niin käytännössä tuo musta palkki tuossa B-kuvassa on sitä, että, tai kertoo sen, että niin kuin yli 80% bakteereista ja arkeista, niiden biomassasta on oikeasti siellä syväbiosfäärissä, eli siellä kallioperässä. Mä ympyröin tästä myös tuon fungi, mikä on siis sienet, josta on sanottu, että se, tai laitettu tähän, että ne on pääosin siis tuolla niin kuin maaperässä. Ja tämä varmasti on hyvin totta, mutta mä veikkaan villisti, että tässä muutama vuosi, kun vähän tutkitaan lisää, niin saadaan tuonnekin semmoinen musta palkki, joka
joka näyttäisi siis sitä, että niitä on myös niitä sieniä siellä syväbiosfäärissä. Mutta sitä joutuu nyt varmaan vähän aikaa vielä odottelemaan. Ja tottahan se on, että sieni biomassa tuossa maaperässä on aivan valtava. Aivan valtava määrä sitä. Sehän on, että jos knoppitietona kysytään, että mikä on maailman suurin eliö, niin sitten siihen pitää osata vastata, että se on, en muista mikä hunaja sieni se oli, mutta siis, että jos mitataan, että paljonko painaa, jos sen saisi taas sieltä sillä imurilla imettyä sen kaiken yhden sieniyksilön biomassa, niin se painaa siis enemmän kuin sinivalas. Että sitä sienirihmastoa on ihan valtavasti. Mutta katsotaan, saadaanko me tuohon toi musta palkki kasvatettua tulevaisuudessa myös tuohon sienikohtaan. No sitten tätä syväbiosfääriä, mistä sitä niin kuin oikeastaan pystytään tutkimaan? No me voidaan mennä joko niin kuin tästä maalta, tai sitten me voidaan lähteä potskilla tuonne merelle ja kairata siellä. Eli käytännössä mä puhun nyt tässä esityksessä niin kuin maan pinnalta tehtävistä tutkimuksista. Mä en ole itse juurikaan ollut mukana edes missään näistä niin kuin merellisissä syväbiosfääritutkimuksissa, mutta niitä on tehty siis todella paljon kanssa. Itse asiassa niitä on tehty vielä varmaan enemmän kuin näitä maan pinnan päällisiä kairauksia. Ja hyvä konsti aina päästä sinne syvälle on mennä vaikka kaivokseen. Kaivokset on automaattisesti tehty jo sinne valmiiksi sinne syvälle, ja sitten niihin tehdään paljon yleensä semmoisia koereikiä, joista vähän tutkitaan, että mistä kohtaa kannattaa lähteä, tai mihin kohtaan niin kuin viedä tavallaan sitä kaivostoimintaa, että mistä niin kuin löytyy ne, mitä sieltä halutaan saada ulos. Mutta sitten on myös kaivettu syviä reikiä, ihan tutkimuksellisia, ja tuossa vähän myöhemmin mä puhun myös muista kairareijistä, ja tässä itse asiassa nämä kuvat on Otaniemen työmaalta, missä ollaan kairattu sitä 6 kilometrin geotermisen lämmön reikää. Ja nämä maalta lähtevät tutkimukset, niin yleensä on niin kuin metamorfisiin kiviin tai kiteistä kallioperää tutkitaan. Kun sitten taas merellä tehtävät tutkimukset on enemmän keskittynyt tämmöisiin hydrotermisiin alueisiin tai syvänmeren niin kuin sedimenttikiviin tai basaltteihin tai niin kuin magmakiviin. Eli käytännössä sellaisiin kohtiin, missä on esimerkiksi mustia savuttajia tai tämmöisiä, niin kuin, missä tuo maankuori työntyy toisen mannerlaatan alle, ja siellä tapahtuu sitten, että sellaisille alueille usein muodostuu just tämmöisiä hydrotermisiä kenttiä tai alueita, ja vaikka vedenalaisia tulivuoria tai tämän tyyppisiä. Eli silloin ei tarvitse kauhean syvälle kairata varsinaisesti, että pääsee siihen kallioperään, kun sitten taas jos ajatellaan vaikka tämmöisiä maalta tehtäviä kairauksia, niin monessa paikassa on aika paljon ensin sitä maata, minkä läpi pitää mennä. Et Suomihan on sinänsä erikoinen paikka joillekin ihmisille, että me nähdään sitä peruskalliota tässä, kun me ajetaan tuosta Turun väylää Helsingistä Turkuun, niin siellä jo kivasti näkyy, kun on pitänyt kallioleikkauksia tehdä. Että tämähän on monessa maassa aika silleen, tai olen kuullut, että ihmisiä, kun on tullut Suomeen, niin ne on ollut ihan hämmästyneenä tässä. Täällähän näkee niin kuin tätä kallioperää, ja niinhän se on, koska jääkausi on putsannut tästä kaiken ylimääräisen roinan ikään kuin pois, ja vaan johonkin alueelle jättänyt pienen kerroksen sitä maaperää. Mutta tosiaan mä keskityn nyt enemmän näihin maan pinnalta tehtyihin tutkimuksiin kunnoihin. Meri tai tuommoisiin
meri- tai vesitutkimuksiin, tai niistä niin kuin en puhu juurikaan tässä näin, koska toi tämmöinen maalta käsin tehtävä tutkimus on mulle huomattavasti tutumpaa. No, mehän tiedetään, että eliöthän on valtavan monimuotoisia. Tässä me nähdään nyt, mä oon kerännyt tuohon hienosti, mä oon itsekin nyt ainakin tässä omassa screenissäni tuolla viidakon kasveissa, ja siellä on vähän sieniä ja pupuja, ja sitten on noita piileviä tuossa noin, niin mehän kaikki ollaan aitotumallisia, eli noita eukaryootteja, johon siis kuuluu eläimet ja kasvit ja kaiken maailman muut sienet ja muut. Mutta sitten meillä on kaksi muuta elämän domeenia, eli bakteerit ja arkeonit. Ja nämäkin on aika monimuotoisia, vaikka ne niin kuin tällaiselta habitukseltansa eivät ehkä ole niin kovin monimuotoisia, että tuossa on tuommoisia palluroita, niin ne on noita arkeoneja, ja tuossa alhaalla, ja sitten tuossa on tuo sini, tai tuommoinen violetteja ja punaisia, on violetteja palluroita ja punaisia sauvasoluja, niin ne on sitten värjättyjä bakteereita, kahta eri laatua. Ja näin tosiaan niin kuin morfologialtansa, eli siltä, miltä ne niin kuin ulospäin näyttää, on kovin, kovin ihmeellisen näköisiä ja ainakaan mitään kauhean erilaisia, jos vertaa vaikka heti tuohon näihin piileviin, joilla on jo ihanasti kaikkien näköisiä erilaisia muotoja. Saati sitten, jos puhutaan pupuista tai viidakon kasveista tai sienistä, niin ne ovat jo tosi, niin kuin, että niitä pystyy tunnistamaan, että tuo on kani ja tuo on koira. Et näitä ei silleen tuossa, näitä bakteereita tai arkeneja ei oikein tuon niin kuin morfologian perusteella muuta kuin ehkä tiettyjä jotain erityisiä pystyy silleen sen morfologian perusteella tunnistamaan. Ja sitten kun tästä monimuotoisuudesta puhutaan, niin tuossa edellisessä kalvossa oli tämmöinen vähän pelkistetty kuva tästä elämänpuusta. Tässä on 2016 Laura Hook julkaisi tämmöisen uuden version tästä, tai yhden version tästä näin, ja tämä käytännössä kuvaa sitä monimuotoisuutta, mitä me tiedetään bakteereista ja arkeoneista, ja ihmiset tosiaan täällä yhdessä tämmöisessä oksassa tuolla päässä, ja ihan ameboiden vieressä ja siellä päin. Ja sitten kun katsotte tätä koko viuhkaa, niin nämä kaikki on erilaisia bakteereita. Ja tästä fylogeneettisestä puusta voisi sanoa sen, että mitä pitempi tavallaan tämän oksan niin kuin varsi tavallaan, että mitä kauempana se on toisesta oksasta, niin sitä kauempana se on evolutiivisesti siitä tyypistä. Eli jos me otetaan täältä vaikka tämä CBR, eli Candidate Viral Radiation, on tämä violetti, missä on monta oksaa, jota on joku täältä näin, ja verrataan sitä vaikka johonkin gammaproteobakteeriin, niin tässähän on valtava niin kuin ero, kun sitten taas verrataan täältä niitä peitä ja sitten niitä ameboita, niin nämä on jo aika niin kuin lähellä. Ja tietysti tähän nyt kun lisätään kaikki, niin saadaanhan me tästäkin sitten vähän suurennettua tätä eukaryoottiviuhkaa. Mutta käytännössä siis tässä näkee sitä, että näitä on aivan valtavasti ja koko aika löytyy lisää ja koko aika tunnistetaan uusia pelkästään esimerkiksi genomisekvensoinnin perusteella. Tässä on vähän erilaisia, tuossa on tosiaan tuommoinen hyvin pelkistetty tämä edellisen kalvon kuva, ja sitten on tämä, missä esitellään varsinkin tätä bakteerien ja arkkien monimuotoisuutta, niin tämmöinen puu, ja sitten tämä kaikista tämä oikeanpuolimmainen, niin tämä on sitten sienien tämmöinen fylogeneettinen puu. Täälläkin on aika monta erilaista ryhmää ja kaveria. Eli mikrobit on todella monimuotoisia. Ja jos ajatellaan sitä, että paljonko me niistä tunnetaan, niin
tuossa kuvassa nämä ihmishahmot, niin niissä toi kuvaa sitä, että kuinka paljon ihmisen mikrobiologiasta tunnetaan ja kuinka paljon niistä ihmisen mikrobeista tai tämmöisiä, mitkä liittyy ihmisen, joko niitä suolistomikrobeja tai ihon tai ihan minkä vaan niin kuin tavallaan ihmiseen liittyviä mikrobeja, niin niitä tunnetaan tuommoinen, mitähän tuossa nyt olisi, yli 90% on siis näitä viljeltyjä sukuja tai lajeja. Eli me tunnetaan aika hyvin toi mikrobiologia. Mutta sitten tämä maailmankartta tässä kuvassa kuvastaa sitten ympäristömikrobeja, ja niistä me ei oikeasti tunneta kauhean hyvin vielä kuin tuommoinen ehkä 15%, olisiko tuo punainen osuus ehkä mahdollisesti jotain sinne päin. Eli sitten tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on todella vähän vielä varsinaisesti tietoa siitä, että mitä meidän ympäristömikrobit tekee, keitä ne on ylipäätänsä, mitä merkitystä niillä on monessa eri asiassa, mitä ne voi tehdä meille, voiko ne olla meille hyödyksi tai haitaksi, ja kaikennäköistä tällaista näin on vielä niin kuin täysin tuntematonta. No sitten tämä syväbiosfääritutkimuksen astrobiologinen ulottuvuus, niin käytännössä tämä liittyy siihen, että miten elämä alkoi maapallolla, miten se selvisi niistä alkuajoista, esimerkiksi tästä late heavy bombardment, mikä se on suomeksi, siis myöhäinen asteroidipommitus. Eli elämä oli jo alkanut maapallolla just jossain kohdissa, se oli kaikki mikrobiologista elämää, se ei ollut vielä monisoluista elämää. Ja sitten tulee hirveä asteroidipommitus ja käytännössä koko maapallon pinta steriloituu. Mutta jotenkin sieltä kuitenkin sit jotain jää henkiin ja lähtee kasvamaan. Eli tähän liittyy syvä biosfääritutkimus. Onko se mahdollisesti silloin, mehän emme tiedä, mutta me voimme arvata, että josko silloinkin on ollut syvä biosfääri ja se on kuitenkin sitten, kun se on ollut siellä jossain parin kilsan syvyydessä, se on ehkä jäänyt henkiin, vaikka niin kuin pintaosat onkin pommitettu aivan niin kuin päreiksi ja kuoliaaksi. No sitten tietysti, että onko maapallon ulkopuolella ollut elämää ja onko sitä vielä nykyisinkin. Ja jos on, niin missä ja miten me voidaan havaita se. Ja tuossa on tosiaan Mars. Harry näistä puhukin viime viikolla, mutta tuossa on tosiaan ensimmäinen kuva Mars, sitten on meidän Blue Planet, ja sitten tuossa on Enceladus ja Europa, Jupiterin ja no, nyt joku muistaa varmaan paremmin, mutta noita kuitenkin kuita, mitä ollaan arvioitu, että niissä voisi olla mahdollisesti sellaiset olosuhteet, että sieltä voisi löytyä elämää meidän aurinkokunnassa. No, siihen, että me pystytään jotain niin kuin arvioimaan näitä maan ulkopuolisia taivaankappaleita ja miten niissä voisi olla elämää, niin me voidaan käyttää tämmöisiä analogiympäristöjä maassa. Että tavallaan me tiedetään sen verran paljon jo niistä muista taivaankappaleista, että Marsista varsinkin, että me tiedetään vähän, millainen Mars-perä siellä on ja mitä siellä niin kuin kemiallisesti tapahtuu. Ja vähän, niin kuin, tavallaan meillä on vähän tuntumaa siitä, että millainen paikka se on. Ja sitten kun me tiedetään, että millainen se paikka se Mars mahdollisesti on, niin sitten me voidaan vähän sillä pohjalta etsiä tämmöisiä samantyyppisiä ympäristöjä maassa, joissa jokin tietty asia tai useampi asia niin kuin loksahtaa ikään kuin siihen semmoiseen Mars-ympäristökategoriaan. Ja tämmöisiä erilaisia paikkoja on tunnistettu useitakin. Islannissa on tehty paljon tämmöistä Mars-analogi
tutkimusta tuolla Rio Tintossa Espanjassa, joka on tämmöinen niin kuin tosi alhainen pH rautapitoinen joki. Sitten Kanadan arktisella alueella siellä on tämmöisiä monivuotisia lähteitä, jotka pysyy koko ajan sulana, vaikka siellä on siis ihan siis todella kylmä ja siis sataa lunta ja on ihan niin kuin kunnolla talvi, mutta ne pysyy avoimena sen takia, että ne on todella suolaisia ne lähteet. Ja ne tosiaan pulppuilee sieltä, niin kuin, ne voi olla isojakin ja ne pulppuilee sieltä ympäri vuoden ja ympäri vuorokauden. Niin ne voi muistuttaa tiettyjä Marsin ympäristöjä. Ja sitten on tietysti Yellowstone tai muut tämmöiset kuuma ja, tai hydroterminen niin kuin aktiivisuus. Näitä tämmöisiä voi olla myös Uudessa-Seelannissa. Ja niin kuin tavallaan tämmöinen, no siis kuumia lähteitä ja erittäin äärimmäisiä olosuhteita. Ja Yellowstoneissa voi olla myös piirikas maaperä. No sitten jos ajatellaan näitä jäisiä kuita, eli Eurooppaa ja Enceladusta, niin Islanti on taas oikein hyvä paikka tutkia niiden mahdollisia habitaatteja, mitä siellä niillä voisi olla, ja Kanadan arktinen alue myöskin. Mut sitten on yksi, mistä on vähän ajateltu, että se voisi olla myös hyvä analogia, olisi toi Antarktiksella olevat tämmöiset niin kuin jäänalaiset järvet, esimerkiksi toi Vostok ja suolajärvet. Näitä on useampiakin erilaisia. Ja sitten erityisesti toi tuommoiset merenpohjahydrotermiset lähteet, eli esimerkiksi toi Lost City. Ja Titanin niin kun analogiympäristötöjä maassa, mistä Harri puhui viime viikolla, niin on just tämmöiset niin kun pitch lakeit, esimerkiksi toi La Brea Pitch Lake siellä Trinidadissa. Ja, mutta myös tämmöiset ihan siis öljyhiilivetyjä sisältävät maat. Esimerkiksi niin kuin Alaskassa, Alaskan öljykentät. No sitten jos me mietitään sitä, että miten siellä syvässä voi elää. Mitä siellä niin kuin tarvitaan? Mitä mikrobit tarvii siihen, että ne voi elää siellä syvällä kallioperässä? No, ensinnäkin ne tarvii tilaa. Sitten ne tarvii vettä, niin kuin kaikki elämä. Ne tarvii jotain ruokaa, että ne saa tehtyä lisää solubiomassaa ja että ne saa energiaa solulle. Sopivan lämpötilan, ei saa olla liian kuuma, ei saa olla liian kylmä, pitää olla niin kuin just eikä melkein. Ja sitten väittäisin vielä, että ne tarvii niin kuin kavereita tai naapureita siihen elämiseensä. Ja sitten jos lähdetään tästä miettimään vaikka tilaa ensimmäisenä, niin kallioperähän ei ole semmoinen yksi tiivis köntti kiveä. Me nähdään se esimerkiksi niistä kallioleikkauksista, kun mennään ohitte. Sieltä saattaa joskus, tuossa nyt on tuommoista jäätä, mutta sieltä saattaa kesälläkin nähdä, että kun sieltä jostain välistä niin kuin tihkuu vaikka vettä. Eli käytännössä se kallioperä rakoilee, sinne tulee ohuita pieniä rakoja, joskus voi olla isojakin semmoisia säröttyneitä alueita, ja osa niin kuin esimerkiksi noista kallioperän käyttö tämmöisistä mahdollisuuksistakin niin kuin nojaa siihen, että on semmoista rikkonaista kallioperävyöhkettä, missä vesi pystyisi kulkemaan. Mutta ei ne kauhean isoja ole yleensä, ja siellä voi olla aika vaikeaa päästä veden kulkemaan, varsinkin jos me puhutaan kiteisestä kallioperästä, että mitä siis tämä Suomenkin kallioperä on. Että tuossa on tämä kuva, niin tämä kuvaa siis Outokummun syvän reijän
eli tämä tutkimusreikä Outokummussa, mikä on kairattu tuonne 2,5 kilometriin, niin tämä kuvaa sen litologiaa. Ja sininen on tässä kuvassa tuommoista, muistaakseni kiileliusketta. Vihreä on ofioliittisia kiviä ja tuo punainen on pegmatiittista graniittia. Ja tämä hydraulic conductivity tarkoittaa siis niin kuin veden johtavuutta tai tämmöistä, niin kuin, että miten paljon vesi pääsee virtaamaan sen kiven läpitte tai sen kallioperän läpitte. Ja näillä mustilla siksakkiviivoilla kuvataan nyt eri rakovyöhykkeitä, kun tässä on havaittu, kun tätä on tutkittu, tämä reikä, niin siellä on useammassakin kohdassa tuommoisia niin kuin rakovyöhykkeitä, ja niistä me tiedetään, että sieltä vesi saattaa tulla, tai vesi saattaa mennä niihin sisään. Ja tämä hydraulic conductivity, mikä tässä on tämä yksi, niin tämä on todellakin siis 7.5 × 10⁻⁶ metriä, metriä per sekunti. Eli käytännössä se on niin kuin mikrometriä per sekunti tässä näin. Eli ei mitenkään ihan hirveän kova nopeus siellä pääse eteenpäin, että jos mikrometrin menee sekunnissa. Ja sitten kun mennään vähän syvemmälle, eli tuonne 1000 metriin, niin täällä on sitten vielä vähän pienempi, eli 0.53 mikrometriä per sekunti. Ja näissä, missä lukee impermeable, niin sehän tarkoittaa sitä, että se on käytännössä niin kuin tiivis. Että sieltä ei niin kuin kulje mikään vesi mihinkään. Ja tuosta voitte esimerkiksi nähdä tätä kairasydäntä. Eli tämmöinen, kun on kairattu semmoinen reikä. Tämä ei ole nyt Outokummusta, mutta käytännössä tässä näkyy hyvin samantyyppistä kallioperää tai kiveä, mikä on Outokummussakin. Ja tämähän on siis todella tiivistä. Ei tässä näy raon rakoa. Tuolla joku mahdollinen jossain näkyy. Mutta käytännössä tämmöisestä on mikrobienkin aika mahdotonta päästä etenemään, että päästä läpi. Että jos vesi ei mene, niin ei mene kyllä mikrobitkaan. Ja tästä voisi sanoa sen verran vielä, että mä plottasin tähän samaan kuvaan tämän, että kuinka paljon me ollaan mitattu, että paljonko siellä on mikrobeja siellä näissä eri syvyyksissä. Ja tässä näkyy, eli nämä siniset on niin kuin kairareijän vesinäytteestä otettu, ja nämä oranssit on otettu sitten näiden rakovyöhykkeiden kohdalta, eli käytännössä pumpattu just tuon rakovyöhykkeen kohdalta, ja sitten otettu siitä se näyte. Ja tässä näkyy selkeästi varmaan tämmöinen trendi, eli mitä syvemmällä mennään, niin sitä vähemmän on mikrobeja. Ja lopun viimeksi päädytään ainakin tuonne 10.3 mikrobia per millilitra, tai mikrobisolua per millilitra. Ja lähdetään jostain just 10.6, täältä ihan 180 metristä on tuo ensimmäinen, niin se on jotain tuommoista. 5 × 10⁵ tai sinne päin. No sitten tosiaan mikrobit tarvitsevat sitä vettä. Vesihän on elämän liuotin. Se kuljettaa ravinteita, se kuljettaa myös mikrobeja. Ja NASAllahan on tämmöinen, niin kuin NASAn astrobiologian osasto, vai mikä se on, niin niillä on selkeästi tämmöinen ollut tämmöinen slogani, että follow the water, eli sillä, että me etsitään sitä vettä, niin me voidaan myös mahdollisesti sit joskus löytää sitä joko mennyt tai sitä elämää, mikä on joskus ollut, tai sitten sitä elämää, mikä edelleen on niin kuin muualla, vaikka Marsissa. Ja tosiaan sen niin kuin tiiviin kivimateriaalin ja sen veden välinen suhde siellä kallioperässä käytännössä sanelee sen, että voiko siellä olla mikrobeja, voiko siellä niin kuin elää. Ja mitä syvempiin kerroksiin tai mitä syvemmälle mennään tuossa kallioperässä, niin sitä todennäköisempää on, että niillä vesillä ei ole enää minkäännäköistä yhteyttä tähän meteorisen veden kiertoon. Eli tähän, että vesi sataa,
imeytyy maaperään, tulee pohjaveteen, valuu johonkin järveen, haihtuu, taas sataa. Eli tähän vedenkiertoon sillä ei ole enää minkäännäköisiä yhteyksiä. Ja tästä sitten johtuu se, että jopa 1,5 miljardia vuotta vanhoja vesiä ollaan löydetty kallioperästä. Ja sittenhän, kun se vesi siellä riittävän kauan lilluu, niin sittenhän siitä tulee suolasta. Ja tässä on, tässä on tämä sama Outokummun reikä litologia taas. Ja sitten on electrical conductivity, niin, joka siis tarkoittaa sitä käytännössä sitä, että kuinka suolasta se vesi on. Ja tässä on vaan eri vuosilta mittauksia. Tässä on heti kairauksen jälkeen, kun siellä on vielä kairausvettä. Ja sitten muutama vuosi sen kairauksen jälkeen, milloin selkeästi niin kun alkaa jo valumaan sitä kallioperävettä, tai kallioperävesi syrjäyttää sen kairausveden siinä reiässä. Niin täällä näkee, että päästään siis hyvinkin tuonne lähelle 100 millisiemensiä per sentti, joka on siis todella, jos se alkaa olla ihan kunnolla suolasta, ja olen maistanut tätäkin vettä, niin tämäkin alkaa, tämä 967 metrin vesi, niin tämäkin maistuu kyllä jo selkeästi hyvin suolaiselle. Saati sitten tämä, niin se on tosi suolasta jo se vesi, koska se on ollut siellä pitkään ja pystynyt niin kuin liuottaan siitä kalliosta irti niitä niin kuin mineraaleja ja noita erilaisia aineita. No sitten tarvitaan sitä ruokaa. Ja mehän kaikki ollaan hiiliorganismeja, eli hiilieliöitä. Kaikki koostuu hiilestä. Ja että hiilestä pystyy rakentamaan kaikkia kivoja, yhdisteitä ja molekyylejä, niin tarvitaan vähän muitakin rakennusaineita. Tarvitaan vetyä, eli toi H. Me tarvitaan typpeä N. Me tarvitaan rikkiä S. Me tarvitaan fosfori P. Ja me tarvitaan HPO. Ja nämä kaikki tekee hirveän kivasti erilaisia, tai näistä voi hirveän kivasti kombinoida kaiken mahdollisen makromolekyylit, mitä niin kuin meidän kaikkien elävien eliöiden rakennusaineeksi tarvitaan. Eli proteiinit ja nukleiinihapot, eli siis RNA ja DNA ja rasvat, eli noi lipidit ja hiilihydraatit, kaiken näköisiä kivoja. Kipoja juttuja voi rakennella kuin hiiltä ja sitten vähän näitä kaikennäköisiä muuta. Ja no mistä näitä nyt sitten saadaan, kun ollaan siellä syvällä kallioperässä? Niin hiili voi olla orgaanista, eli lähtöisin jostain elävästä. Tai se voi olla epäorgaanista, jolloin yleensä puhutaan sitten hiilidioksidista. Ja näistä vielä vähän myöhemmin tuossa lisää, mutta sitten se vety. Niin vetyä voi siis ihan kulkeutua sieltä ihan vaipasta asti. Eli jos muistatte sen kakkuviipale kuvan siitä ensimmäisistä slaideista, että ensin on se maankuori ja sitten on se vaippa, niin vetyä voi tulla jopa sieltä vaipasta tai sitten maankuoresta tämmöisissä erilaisissa niin kuin geokemiallisia prosesseja tai veden, esimerkiksi vesi hajoaa niin kuin radioaktiivisesti niin vedyksi ja hapeksi, niin siitä voidaan saada vetyä. Ja periaatteessa näitä kaikkia muita NOPS, niin niiden lähde on oikeastaan siinä maankuoressa, eli niissä kivissä oikeasti. No sitten ruoan lisäksi siis biomassan, eli sen hiilen lisäksi tarvitaan myös energiaa. Ja eliön energiahan on peräisin joko auringonvalosta, niin kuin tuossa porkkanat, tai sitten kemiallisesta lähteestä, niin kuin me kaikki heterotrofit, niin me syödään porkkanoita ja jotkut syö noita pupujakin, niin käytännössä se on kemiallista energiaa, mistä me tehdään sitten sitä
energia. Ja tämä maapallon pinnanpuolinen biomassa, eli me kasvit ja eläimet ja hajottajat ja sienet ja mitä kaikkea, niin käytännössä se on riippuvaista siitä, että kasvit yhteyttä. Eli kasvi kerää sitä auringon valoa tai auringon energiaa, ja sitten siitä tehdään hiilihydraatteja tai sokereita tai mitä tahansa, ja niin ylipäänsä biomassaa, jota sitten toiset eläimet syö, ja sitten kun kaikki kuolee, niin sitten niistä tulee ruokaa sitten niille hajottajille. Mutta mikrobit on vähän monipuolisempia jotenkin kuin me tavalliset eläimet. No, mikrobit ei ole eläimiä, mutta siis mikrobit on vähän niin kuin monipuolisempia. Niille ei ole mitään väliä, saako ne mitään auringonpaloa. Ei ne tarvitse aurinkoa yhtään mihinkään. Ei ne tarvitse edes happea mihinkään. Ne ei oikeastaan tarvitse edes orgaanista hiiltä. Ja kaikista yksinkertaisimmat niin kuin, energian ja hiilen lähteet, joillekin mikrobeille riittää pelkästään, että ne saa vetyä, että ne saa hiilidioksidia. Näitä kutsutaan kemolitoautotrofeiksi. Hirvittävä sana, mutta mä kerron teille, mitä nämä tarkoittaa. Kemo tarkoittaa siis sitä, että niiden energia tulee kemiallisesta energiasta, ei siitä aurinkoenergiasta. Jos ne olisi foto, niin sitten ne olisi aurinkoenergialla toimivia, mutta kun ne on kemo, niin ne on kemiallisella energialla toimivia. Sitten lito tarkoittaa sitä, että niiden ruoka tulee kivestä. Eli litos on kreikan sanasta, tai kreikan sana, ja tarkoittaa siis kiveä. Eli ne on kiven syöjiä. Ja autotrofi tai auto tarkoittaa siis sitä, että se eliö ei tarvii sitä orgaanista hiiltä, vaan se voi käyttää hiilidioksidia. Ja trofi on siis trofos tai mikä tämä on, joku tämmöinen. Ja siis se tarkoittaa vain sitä, että se syö, se on syöjä. Eli käytännössä nämä on kemiallista energiaa käyttäviä kivensyöjä ja kemiallista energiaa, hiilidioksidia, kivensyöjä. Semmoisia nämä kaikista yksinkertaisimmat, tai ei välttämättä yksinkertaisimmat, mutta mikrobit, jotka periaatteessa selviää sillä, että heillä on vetyä ja hiilidioksidia. Ja vety on näissä niin kuin energian saannissa, niin vety on se elektronin luovuttaja, ja sitten voi käyttää kaikki, mehän käytetään niin kuin happea tähän, että meidän niin kuin elektroniakseptori on happi ihmisillä, monilla tai niin kuin eläimillä ja näin, mutta sitten mikrobit voi taas käyttää rautaa ja mangaania ja vetyä ja tosiaan myös sitä hiilidioksidia. Hiilidioksidin elektroniakseptorina. Eli ne on supermonipuolisia. Ja sitten sen voisi ehkä tähän sanoa vielä, että eikä tässä vielä kaikki, koska osa mikrobeista voi siis myös hyvin fermentoida. Eli sama, mitä tapahtuu meidän lihaksissa silloin, kun me ei saada happea. Me ollaan hengestytty tuolla, kun on lähtenyt pyörälenkille ja sitten ei oikein jaksa enää siinä viimeisessä mäessä, niin silloinhan meillä menee maitohappo käymiseksi näissä meidän lihaksissa. Niin sama, mikrobit voi myös käyttää tällaista energiatuotantomuotoa, eli ne fermentoi. No sitten jos puhutaan siitä lämpötilasta, niin mikrobithan selviää, on aika monipuolisia myös sen suhteen. Mikrobeita löytyy merijäästä ja jäätiköiltä ja kuumista ja kylmistä lähteistä ja tosiaan niistä hydrotermisistä kentistä merenpohjassa ja vaikka mistä eri asteista. Ja tällä hetkellä näitä ikään kuin ääripäitä hallitsee tuommoinen psykromonas, joka on vielä pystyy siis elämään hyvin miinus 12 asteessa. Ja sitten on metanopyyrus, joka lisääntyy, siis monistuu vielä 122 asteessa, eli ylikiehumispisteen. Niin tämä eliö pystyy vielä siellä hyvinkin elelemään, eikä sillä ole mitään hätää. Ja kallioperässä on silleen, että mitä syvemmälle mennään, niin sitä kuumemmat oltavat.
Mutta tämä niin kuin riippuu sitten tietysti siitä kallioperän paksuudesta, että jos me ajatellaan nyt vaikka Suomea, ja Suomessa pitää pudota tuonne 2,5 kilsaan, niin että saadaan joku semmoinen mukava 40 astetta. Et se ei nyt edes ole edes vielä mikään saunalämpötila. Mutta sitten tässä tämä yksi kuva täällä näin, niin tämähän on Islannista vasta purkautunut uusi tulivuori. Niin siellä ei todellakaan tarvitse mennä 2,5 kilometriä syvälle, että päästään saunalämpötiloihin. Siihen riittää, kun menee tuohon suht lähelle paistelemaan makkaraa, niin kuin islantilaiset oli mennyt. Että tosiaan niin kuin tämä lämpötila riippuu siitä, että kuinka paksu se maankuori on, kuinka lähellä me ollaan sitä vaippaa. Koska sehän on niin kuin jo sulaa kiveä, niin sehän on superkuumaa. Mutta sitten Suomessa on aika paksu kallioperä. Et Suomessa ei hirveän helppoa esimerkiksi saada sitä tosi kuumaa vettä tulemaan, kun sitten taas Islannissahan on geotermistä energiaa käytetty jo ammoisista ajoista lähtien, ja Suomessa nyt vasta oikeastaan niin kuin näitä syviä reikiä sitä geotermistä energiaa varten, niin, tai geotermistä lämpöä varten ollaan niin kuin aloitettu tekemään. Ja tämä johtuu just tosiaan siitä, että siihen niin kuin vaatii aika syvälle menemistä. Mutta käytännössä tämä tarkoittaa syväbiosfäärin olemassaolon kannalta sitä, että Suomessa voi ihan mukava olla. Et Suomessa ei tule ihan heti niin kuin lämpötilarajat vastaan. Että periaatteessa hyvinkin tuonne 6 kilometriä voidaan mennä. Ja silti vielä pärjätään ihan hyvin, jos ajatellaan 122 astetta. No sitten viimeisenä tästä, että mitä ne mikrobit tarvii siellä kallioperässä, niin ne tarvii oikeastaan niin kuin kavereita siihen, että koska siellä on niin vähän kaikkea, niin se on vähän ehkä nurinkurista ajatella, että koska siellä on niin vähän kaikkea, että miksi ne tarvii sitten niin kuin muita tyyppejä siihen. Kun eikö se just olisi niin, että jos on vähän, niin sitten mulle kaikki heti ja sitten kukaan ei muutu niin kuin niille mun apajille. Mutta käytännössä tämä menee sillä tavalla, että kun sulla on monimuotoinen yhteisö, niin kaikkihan ei tykkää kaikista. Kun osa syö niitä porkkanoita ja osa syö niitä pupuja. Niin sitten se, että kaikki ei syö kaikkia samoja, niin käytännössä saa aikaan sen, että se... Tämä nyt menee ehkä vähän ällöttäväksi, mutta se pöpö, joka syö tiettyä juttua, niin sitten sen ne jätteet, eli vähän niin kuin ne kakat, niin sitten se toinen kaveri pystyykin syömään ne sen jätteet. Ja sitten taas se kolmas kaveri voikin taas tehdä jotain niille tuotteille, eli tällaista näin. Mutta ehkä ei kannata ajatella niitä niin kuin samanlaisina jätteinä, mitä tulee tämmöisistä suurista organismeista, kuten niin kuin me, vaan ehkä pitää ajatella enemmän, niin kuin, että ne on jotain hiilidioksidia tai metaania tai jonkunnäköisiä pieniä hiiliyhdisteitä, asetaattia esimerkiksi. Ja näitä tavallaan niin kuin se mikrobiyhteisö pystyy sitten pyörittämään. Ja tässä on nyt esimerkkinä tämmöinen kuvitteellinen mikrobiyhteisö. Nämä siniset möllykät täällä, niin nämä ovat niin kuin mikrobeja. Ja jos tämä nämä ei ole kavereita keskenänsä, niin periaatteessa me tarvitaan paljon enemmän niin kuin materiaalia, että nämä pystyy elämään, koska yksi käyttää keltaista ja sitten siitä tulee harmaata ja sitten toi käyttää sinistä ja sitten taas siitäkin tulee harmaata ja toi tarvii punaista. Että vähän niin kuin silleen, että siellä ei oikein toi kiertotalousajattelu ole lähtenyt käyntiin. Ja niillä tosiaan niin kuin on tämmöinen niin kuin minimivaatimus on, että niillä on mahdollisimman paljon näitä juttuja. Mutta jos ne keskenään keskustelee tai jos niillä on tämmöinen yhteisö, että tämä kaveri niin tuottaakin ottaa tuon keltaisen ja tuottaa sinistä ja sitten tämä kaveri tykkää tästä sinisestä ja tekee siitä violettia ja sitten tulee violettia ja tämä kaveri voi ottaa sitä violettia, mutta niin voi ottaa tämäkin kaveri, niin ne ei oikeastaan tarvitse kuin yhden tämmöisen tavallaan ulkopuolisen aineen. Että sitten noin tavallaan on kaikki muut kivasti kiertää tuolta. Tähänhän meidänkin niinku
yhteiskunnankin pitäisi pyrkiä, että me pystyttäisiin kaikki kierrättämään hienosti ja aina tulisi vaan, ei tulisi koskaan pulaa mistään raaka-aineista periaatteessa, kun voitaisiin aina niin kuin kierrättää ja tehdä niin kuin eri jutuista uusia juttuja. No, tähän mä vielä keräsin sitten, että miten se syvä biosfääri niin toimii analogina näille avaruuden erilaisille biotoopeille. No, avaruudessa ei varmaan ole kahdesti happea, eikä siellä ole hirveästi sitä orgaanista hiiltä. Eli nämä asiat on samat heti suoraan siellä syväbiosfäärissä. Syväbiosfäärissä ei ole kanssa happea ja yleensä todella vähän orgaanista aineesta tai orgaanista hiiltä, tai sitten ei ollenkaan, ellei joku mikrobi ole sitä sopivasti jostain hiilidioksidista tehnyt, vaikka hiilidioksidista asetattiin tai vaikka metaania. No, aurinko ei sinne paista, siis sinne syväbiosfääriin, ja eli sen takia ei ole fotosynteesimahdollisuutta, ja ei ole myöskään kauheasti näkynyt Marsissa mitään puita kasvamassa, ja niin kuin syanobakteereitakaan siellä niin kuin hirveästi näkynyt pinnalla ainakaan, mitä ollaan nyt katsottu, että aika kuivalta ja kuolleelta näyttää tässä vaiheessa, eli sielläkään ei ole sitten fotosynteesiä, eli käytännössä tämä antaa mikrobeille sen mahdollisuuden, että tai niin kuin tämmöiselle kemolitotrofiselle metabolialle olisi niin kuin ikään kuin kysyntää tämmöisissä ympäristöissä. No sitten, jos ajatellaan Marsin pintaa vaikkapa, niin siellähän on tosi voimakasta säteily. Ja ehkä sitä ei ensimmäisenä ajattele tuolla kallioperässä, kun eihän sinne niin kuin varsinaisesti tämä säteily, niin kuin mitä tulee auringosta, niin kuin UV-säteily esimerkiksi, niin sehän ei niin kuin millään tuonne kallioperään niin pääse. Mutta sitten kallioperässä on taas sit vähän erilaista säteilyä. Niin kuin mä mainitsin, että sitä vetyä voi tulla siitä, että radioaktiivisesti vety muodostuu, kun vesi hajoaa. Niin tosiaan niin toi kallioperä on vähän, mutta riittävästi radioaktiivista. Eli siellä tapahtuu radioaktiivista hajoamista ja siellä voi olla pientä tämmöistä niin kuin taustasäteilyä, mihin se mikrobien pitää olla tottunut, etenkin jos ne meinaa elää siellä satoja, tuhansia, miljoonia vuosia. Ja sitten tämä ei ehkä ole silleen analogia, mutta tässä on ehkä semmoinen ajatus tässä mun gigatonnissa ja näissä ilmapalloissa on semmoinen, että siis joko sulla on hyvin painottomat tilanteet elämässä, tai sitten sulla on hirveä paine. Eli tämmöinen niin kuin NS-normaali yhden baarin paine ei ole käytännössä niin kuin mitenkään mahdollista kallioperässä, mutta ei myöskään sitten siellä avaruudessa, vaikkapa Marsin pinnalla. Eli tämmöiset niin kuin NS-normaali paineerot on, tai paineerot on huomattavasti niin kuin, että siis no, paine on erilainen kuin tässä niin kuin maan pinnalla esimerkiksi olevissa. Ja tuossa viimeisenä kuvaana mulla on tuommoinen, mun mielestä toi on Marsista, tuommoinen kuva, missä näkyy tuommoisia vähän niin kuin valkoisia kerrostumia. Ja niistä on arveltu, että se on suola. Ja niin kuin mä mainitsin, niin riittävän kauan kuin vesi siellä kallioperässä lilluu, niin siitä se liuottaa kallioperän suolasia tai kallioperästä aineksia ja siitä tulee suolaseksi. Eli mikrobit on joutunut aikojen saatossa sopeutumaan siihen aika suolaisiinkin vesiin ja suolaisiin olosuhteisiin. Ei aivan niin kuin niihin, mitä löytyy näistä suolajärvistä, mutta kuitenkin silleen niin kuin suolaisempiin kuin makevesi. Että tuossa siis selkeästi sellainen yksi niin kuin jo rajoittava tekijä on se vähän korkeampi suolapitoisuus kuin ehkä semmoinen, mitä me ajatellaan ihmiset ja ihmisille ja eläimille ehkä niin kuin mieluisaksi. No, mistä me ollaan sitten tätä syväbiosfääriä niin kuin tutkittu?
No, aika monesta paikasta. Tässä on ensin tämä kirjava maailmankartta, niin tähän on kerätty syväbiosfääritutkimuksia tämmöisestä Census of Deep Life-projektista, eli jossa tehtiin ikään kuin tämmöinen sensus monesta eri paikasta, missä ollaan syväbiosfääriä tutkittu, ja katsottiin, että ketä näissä erilaisissa yhteyksissä löytyy. Ja niitä näkyy nyt tässä aika kivasti, että tuolla on Suomessakin yksi täppä tuolla noin, ja sitten Ruotsissa ja Kiinassakin on muutama kohta, että jotain on, jonkun verran on tuolla vielä semmoista kartoittamatonta aluetta. Esimerkiksi toi Venäjä on aika tyhjän näköinen tuossa, vaikka on iso maa ja Etelä-Amerikka myöskin. Mutta sitten kun katsoo tätä toista kuvaa, niin tässä on sitten taas tuon International Continental Scientific Drilling Programmin, eli ICDPn, maat, ketkä kuuluu tähän ICDP:hen, eli nämä harmaalla värjätyt on niitä maita, ja sitten nuo punaiset näpät on niitä, mistä on ICDP-kairauksia. Tai ICDP on joko rahoittanut tai ollut mukana tämmöisissä syväbiosfäärikairauksissa. Ja tämä on tosiaan niin kuin continental, eli näiden niin kuin mantereinen kairausohjelma. Ja tällä on sitten sisarohjelma, joka on Ocean Drilling Program, ja sillä on vielä siis todella paljon enemmän eri kairareikiä, mutta ne on kaikki niin kuin niitä merellisiä tutkimuskohteita. Mutta tässä nyt ehkä näette, että täällä on aika monta noita punaisia täppiä, tuolla muun muassa on meidän Outokumpukin. Eli on niitä jonkun verran tutkittu ympäri maailmaa, näitä erilaisia kallioperiä ja niiden niin kuin elämää. No, Suomessa tosiaan on useita tutkittu, useita kohteita, missä on tehty syväbiosfääritutkimusta, nimenomaan sitä mikrobiologista tutkimusta. Ja mä puhun tänään nyt tuosta Outokummusta, niin kuin mä oon jo aloittanutkin vähän sen, ja muutaman sanan myös Otaniemestä. Tämä on ulkomaalaisille todella haasteellista välillä kertoa näistä, koska kaikki melkein on alkanut tähän mennessä olla. Että sitten kun minä menen sinne selittämään, että Outokumpu, Olkiluoto, Otaniemi, niin ne on ihan, että ei, mä en ymmärrä, missä sen mitään nämä kaikki alkaa olla. Ne on kaikki tuommoisia outoja sanoja. Niin, mutta onneksi meillä on nyt myös Pyhäsalmi ja sitten tuolla Kuhmo, josta on tutkittu syväbiosfääriä. Ja tästä Suomen kartasta mä voisin sen verran sanoa, että oikeastaan vaan toi Kuhmo, eli joka on tuolla jossakin, asettuu tälle keltaiselle alueelle, joka on siis Archean Rocks, eli arkeinen eoni, arkeinen aika, eli siis supervanha, yli 2,5 miljardia vuotta vanhaa kiveä. Kun sitten taas Outokumpu on aika lailla suurin piirtein just missä toi O on, eli tässä vihreällä. Ja ne on sitten tämmöisiä niin kuin noin 1950-1800 miljoonaa vuotta vanhoja. Eli 1,9-1,8 miljardia vuotta vanhoja kiviä, eli paleoproterozoisia kiviä. Ja tähän kuuluu oikeastaan melkein kaikki tähän paleoproterozoiseen, nämä kaikki meidän muut, Pyhäsalmi, Outokumpu, Otaniemi ja myöskin toi Olkiluoto. Et näissä kaikissa on vähän samantyyppiset ehkä noi kivilajit paitsi tuolla Kuhmossa. Tietysti jonkun verran on niinku kivilajeissa vaihtelu, mutta nämä kaikki muut on niinku iältänsä suurin piirtein sitä samaa luokkaa. Et sen, jos painatte mieleen, 1,9-1,8, noin suurin piirtein miljardia vuotta vanhaa kallioperää. Ja tässä on muutama kuva Outokummusta, mikä on siis kaikista tutuin. Mä oon tehnyt Outokummusta väitöskirjani, tai Outokummun mikrobiyhteisöistä väitöskirjani. 5 rakkovyöhykkeen
Ehkä joo. rakovyöhykkeen osalta on mikrobiyhteisöt karakterisoitu, eli käytännössä määritetty, että keitä siellä oikeastaan sitten niin kuin on näiden tiettyjen rakovyöhykkeiden kohdalla. Lisäksi sieltä on tutkittu siis valtavasti muita asioita samaan aikaan. Sieltä on tutkittu liuenneita kaasuja, geokemiaa, mistä se, niin kuin, mitä anioneet, mitä kationeet sit vedestä löytyy, mitä haihtuvia yhdisteitä sieltä löytyy, paljonko on sen veden ikä tai viipymäaika erilaisilla jalokaasututkimuksilla, isotooppitutkimusta tehty, kaiken näköistä geologista geofysikaalista tutkimusta, se on oikein geologisen ja geokemiallisen ja mikrobi syöbiosfääritutkimuksen tavallaan mekka täällä Suomessa ja ihan siis kansainvälisestikin kyllä niin kuin tunnustettu paikka, koska se tosiaan menee sinne yli 2,5 kilometriin. Hapitukseltansa tai tämä ulkonäkö ei ehkä ole niin kuin mitenkään kovin kummonen, että se on tosiaan se itse reikä on tuommoisessa koiran kopissa, tuommoisessa kopperossa, mikä tässä on tässä kuvassa on nostettu tuonne taakse. Ja tämä on sitten tässä tämä ruostunut metalliputki on sen kairareijän pää. Se on suht iso niin kuin halkasijaltaan, kun se on 22 senttiä halkasijaltaansa se reikä. Että useat tällaiset perinteiset reijät, mitä GTK-lakiin kairataan, esimerkiksi kallioperäreijät, niin ne on esimerkiksi 7,5 senttiä tai jotain tällaista näin, eli se on aika massiivinen. Ja sinne tosiaan mahtuu tuommoinen pakkeri, mitä tässä ollaan nostamassa tai laskemassa, ehkäpä nostamassa viime kesänä sieltä reijästä tuommoinen musta möllykkä, joka on siis täytetty vedellä. Ja sillä tavalla on tukittu sen rakovyöhykkeen, mitä tässä oltiin tutkimassa, niin sen molemmin puolin tai tässä tapauksessa vaan niin kuin yläpuolelta laitettu kiinni tavallaan se reikä, ja silloin saa pystytty pumppaamaan just siitä sen rakovyöhykkeen kohdalta vaan sitä vettä, mikä on ollut kiinnostuksen kohteena. Mutta tosiaan ei kovin kummisen näköinen, ja sitten täällä kuvassa tämä toinen koirankoppi, tämä on vähän isompi koirankoppi, tämä on nimittäin se meidän kenttälaboratorio. Tässä pari kuvaa sitten sieltä. Eli se on tuommoinen pikkumökki, johon mahtuu sopivasti tämmöinen kenttä anaerobikaappi. Eli niin kuin mä mainitsin, niin happeahan ei siellä kallioperässä ole syvällä. Ja aika monet näistä pöpöistä, mitä me tutkitaan, niin on sellaisia, että ne ei yhtään tykkääkään siitä hapesta. Eli ne ei halua kohdata sitä tai ne poksahtaa. Ja jos ne poksahtaa, niin sittenhän me ei tietenkään saada niitä kiinni ja löydetä, koska ne on jo kuollut ja hävinnyt ja syöty, toiset kaverit on syönyt ne tai jotain muuta tällaista näin. Niin sen takia meidän pitää rajata sitten sinne kentälle tämmöinen anaerobikaappi, jota myös jotkut keskoskaapiksi kutsuvat, mutta en ehkä laittaisi keskosta tuonne, kun siellä ei tosiaan sitä happea ole. Eli sinne saadaan tai tehdään typpiatmosfääri, eli käytännössä tehdään typellinen tuosta tuon kopin sisuksesta, ja sillä tavalla suojataan sitten niitä hapelle herkkiä mikrobeita, jotka tulee letkusta ja tuosta tulee vettä suoraan tuonne pulloon, mikä on pumpattu tuolta ulkoa sieltä kairareijästä, ja sitten sille tehdään kaiken näköisiä kommervenkkejä. Tässä ollaan pistämässä jotain kasvatuksia, ja tuolla varmaan suodatellaan sitten biomassaa talteen. Mutta tämmöinen niinku, suurin osa noista mun väitöskirjatöistä on oikeastaan saatettu alulle tässä tämmöisessä kenttä-anaerobikaapissa tuolla Outokummussa. Ja kuten voitte arvata, niin tuommoisen hanskojen kanssa toimiminen, varsinkin kun on pulloja ja vaikeasti avattavia pulloja ja sitten on neuloja ja metalleja ja kaikkia muita, niin siinä saa olla tarkkana ja taitavana, näppäränä kyllä käsistänsä, että saa purkit ja putelit auki eikä tökkää itteensä neulalla tai tuommoisella terävällä metalliläpällä läpitte noista. Ja tietysti sitten, jos menee hanska rikki, niin sittenhän siitä pääsee heti ilmaa sinne sisälle, että sitten täytyy olla äkkiä jesari siinä, jolla paikataan sitten se peukalon pääkkiä ja ennen kuin ruvetaan mitään muita
muita juttuja sitten tekemään. No sitten se pihvi. Eli ketä siellä on? Ja tätä te varmaan kaikista niitä haluatte tietää, mutta musta tuntuu, että mä ehkä tuotan tässä tapauksessa vähän pettymyksen, koska eihän nämä sano mitään nämä niin kuin nimet välttämättä kenellekään. Mutta tosiaan tässä on ne rakovyöhykkeet. Tässä on taas tämä outkumut jo tutuksi ehkä käynyt litologinen pylväs, eli siniset on niitä kieleliuskeita ja sitten tuolla alhaalla on pegmatiitista graniittia ja tämä vaaleanpunainen. Ja tässä on ne rakovyöhykkeet, jotka sieltä on aikaisemmin tunnistettu, 6 kappaletta niitä on. Ja näistä jokaisesta mä väitöskirjassani tutkin bakteeriyhteisöt, sulfaatin pelkistäjät, arkeoniyhteisöt ja metanogeeniyhteisöt. Ja tosiaan niin tämä kaikki tutkimus perustuu siihen, että me ollaan otettu se DNA tai RNA, joka on täällä toisella puolella, otettu tämä DNA siitä näytteistä ulos, eli käytännössä ensin biomassa kerätty, sitten eristetty siitä DNA tai RNA, ja tämmöisten merkkigeenien avulla tutkittu, että ketä ne on ja mitä ne mahdollisesti voi tehdä. Eli on fylogeneettisiä markkerigeenejä tai tämmöisiä merkkigeenejä, niin kuin 16S-RNA-geeni, joka on siis bakteereilla ja arkeilla. Ja sitten sienillä on esimerkiksi tämmöinen ITS-alue. Ja tällä saadaan selville se, että kuka se on. Eli kenen tai minkä kanssa, minkä mikrobin kanssa sillä on yhteistä eniten niin kuin tämmöisessä evolutiivisessa mielessä. Ja sitten on toiminnallisia markkerigeenejä, jotka just kertoo sen, että jos on tämä tietty geeni tällä bakteerilla tai arkeonilla, niin sillä on todennäköistä, tai sillä on mahdollisuus ainakin olla sulfaattia pelkistävä bakteeri tai metanogeeninen mikrobi. Eli sillä on geneettinen ominaisuus siihen, mutta se ei vielä välttämättä kerro meillä sitä, että tekeekö se sitä juttua oikeasti. Eli sillä on mahdollisuus, mutta jos ei sillä ole sitä ruokaa, niin sitten se välttämättä ei tee sitä. Tai että se ei aina ole ihan niin yksiselitteistä sitten, että pystyykö ne oikeasti tekemään näitä juttuja vai ei. Ja tosiaan DNA kertoo sen potentiaalin, eli jos sulla DNAssa on tietty toiminnallisen merkkigeenin sekvenssi, niin silloin sulla on mahdollisuus, siellä solulla on mahdollisuus tehdä sitä proteiinia. Mutta jos sä löydät sen RNAsta, varsinkin jos löydät sen messenger-RNAsta, niin, eli lähetti-RNAsta, niin silloin sä tiedät, että oikeasti se mikrobi sillä hetkellä se tekee sitä lähetti-RNAta sitä varten, että se tekee sitä proteiinia, että se pystyy just nyt tekemään sitä tiettyä, tai siis että se tekee sitä tiettyä proteiinia, että se pystyy hoitamaan sitä tiettyä metabolista hommaansa. Eli käytännössä, jos RNAsta löytyy tämmöinen signaali, niin se tarkoittaa jo hyvin paljon enemmän todennäköisemmin sitä, että se mikrobi oikeasti osallistuu johonkin tiettyyn metaboliseen toimintaan, tai että esimerkiksi se oikeasti pelkistää sitä sulfaattia just nyt siellä kallioperässä, tai tekee metaania siellä kallioperässä just tällä hetkellä. Ja tässä tosiaan on näitä eri mikrobinimiä. Tämä yksi tämmöinen, jos katsotte vaikka ihan tätä DNA-palkin ylintä 180 metrin yhteisöä B, eli bakteerit, niin täällä näkyy tämmöinen yksi iso palkki, joka on noin yli 70%, niin sitten se on määritetty, että se on hyvin läheistä sukua tämmöisenä komamonadaa, tai kuuluu tämmöiseen komamonadaakkeen sukuun, on famiili, onko se suku, joo, eli tavallaan se kuvaa, että 70% näistä kavereista on tämän tietyn
tyypin näköisiä. Ja sitten täällä on paljon erilaisia muitakin värejä, niin sitten nämä käytännössä yksi väri on aina vastaa sitä tiettyä yhden tyylistä erilaista mikrobia. Ja mitä enemmän sitten näitä viivoja ja värejä, esimerkiksi täältä voi katsoa tätä näin, niin tässähän on tosi monta erilaista. Tämä 1820 metriä bakteerit, tämä on tosi monimuotoinen. Siis täällä on niin kuin satoja eri lajeja, mitä täältä voi löytyä. Ja sitten taas kun vertaa vaikka tähän ylimpään, niin täällä ei todellakaan ole samanlaista väriskaalaa, vaikka on täälläkin muutamia tuommoisia, mutta täällä on kuitenkin toi yksi, joka vie 70% niin kuin kaikesta tavallaan. Ja sitten täällä on esimerkiksi arki- tai metanogeenit täällä kaikista syvimmällä, niin täällä on yksi ainoa laji, joka on metanobakteerium, joka on metanogeeni, eli se tulee sekä tässä arkkiyhteisössä esiin, että tuossa metanogeeniyhteisössä esiin. Ja kaikista näistä ei tietenkään valitettavasti saa tuloksia tai ei vaan tullut mitään, niin ei voi tietää sitten, että mitä näistä eri paikoista, millaisia yhteisöjä niitä eri paikoista on. No, viime kesän ollaan käyty tuossa syvyydellä suurin piirtein, mutta sitten päästäisiin vähän kiinni tähän vihreälle alueellekin. No, mitäs näistä sitten oikeastaan johtopäätöksenä voisi sanoa näistä Otaniemen mikrobiyhteisöistä? No, käytännössä ne muistuttaa tämmöisiä serpentinisaatioyhteisöjä. Ja niillä on aika paljon yhtäläisyyksiä muiden maiden syvän kallioperän kanssa. Esimerkiksi Ruotsissa on toi Äspö, joka on heidän niin kuin tämmöinen tutkimuspaikka, vähän samanlainen kuin Olkiluoto Suomessa, eli mistä ollaan ajateltu, että sinne voitaisiin ydinjätteitä loppusijoittaa, niin siellä on tutkittu kallioperää paljon, ja näillä on vähän niin kuin samanlaisia tai yhtäläisyyksiä sen kallioperän kanssa, mutta myös sitten Etelä-Afrikan kultakaivosten kanssa. Ja kiinnostavaa on kuitenkin sitten se, että vaikka on yhtäläisyyksiä ja yhtäläisyyksiä, niin esimerkiksi Outokummun mikrobiyhteisöt on osittain erilaisia, etenkin arkeonien osalta kuin Olkiluodossa. Eli vaikka ollaan niin kuin tavallaan samassa tämmöisessä suurin piirtein samanlaisessa geologisessa yhteisössä ja suurin piirtein samanikäisessä kallioperässä, niin silti niitä eroja voi kuitenkin löytyä. Ja sitten taas, jos ajattelee Suomi versus Etelä-Afrikka, niin sekin taitaa olla aika lailla samaa ikää, mutta vähän erilainen toi niin kuin kivilajit, mutta silti siellä on samoja, niin kuin samanlaisia yhteisöissä on samanlaisia lajeja löytyy. Mutta tämä, että ne muistuttaa noita serpentinisaatioyhteisöjä, on aika kiinnostavaa, koska serpentinisaatio on siis oliviini- ja pyrokseenirikkaiden kivien reaktiota veden kanssa, ja siinä tuotetaan magnetiittia, hydroksideja ja serpentiinimineraaleja, ja samalla vapautuu siis vetyä. Ja siinä voi tulla myös lyhyitä hiiliyhdisteitä, esimerkiksi metania. Ja vetyhän on tosi tärkeä niille kemotrofeille tai kemolitotrofeille. Eli tavallaan tuo serpentinisaatio voi niin kuin antaa tämmöisen energialähteen. Ja etenkin tämän takia sitä serpentinisaatiosta on ajateltu, että se on ollut tosi tärkeä tämmöisille varhaisille ekosysteemeille maassa ja mahdollisesti myös Marsissa. Eli sen takia on kiinnostavaa, että tavallaan tämmöinen niin kuin yhteys myös sen niin kuin elämän alun kanssa ja sen syväbiosfäärin, esimerkiksi siis Outokummun syväbiosfäärin kanssa, niin löytyy siitä serpentinisaatiosta. Ja sen verran voi vielä sanoa, että Outokummus siis ei ole aktiivista serpentinisaatiota. Siellä ei enää tapahdu tätä. Kaikki se, noi oliviinit ja noi, niin ne on niin kuin muuttunut jo valmiiksi. Et siellä ei ole enää semmoisia kivilajeja, jotka niin kuin koko aika tätä tavallaan tätä tekisi. Mutta onko mahdollisesti sitä jotakin sitä vetyä jäänyt sopivasti nalkkiin? Vai mikä siellä niin kuin on, mikä tekee sen,
että ne mikrobit on samoja kuin näissä serpentinisaatioyhteisössä. Niin se on vähän vielä hakusessa. Ei ole selkeästi, mutta siellä on siis serpentiniittejä kyllä just paikkapaikoin tuolla Outokummussa, että siellä on tapahtunut tätä tämmöistä serpentinisaatiota joskus. No sitten vielä ihan muutama sana tästä vesien iästä, eli viipymisajasta, jota yleensä niin kun, sen niin kun vesien viipymisaikaa määritetään jalokaasujen avulla, eli nämä neonit ja heliumit ja argonit ja ksenonit ja tämmöiset. Ja älkää kysykö multa tästä nyt mitään vaikeaa, koska en todellakaan ole mikään jalokaasuja tai radionuklidi ymmärtäjä, mutta jotenkin hienosti, kun niitä pystytään mittaamaan, niitä eri jalokaasujen nuklidien niin kuin tavallaan sitä pitoisuutta, niin voidaan päätellä, että nuo Outokummun vedet on jotain 17 ja 58 miljoonan vuoden niin kuin välillä. Tai niiden ikä on jotain tällä välillä. Eli onhan ne nyt supervanhoja. Ja mitä sitten, jos ne mikrobit on ollut siellä koko tänä ajan? Onko ne ollut noita samoja? Vai onko ne niin kuin vaan kehittynyt sitten johonkin omaan suuntaansa tai mitä ikinä? Ja tämä on tosi jännä juttu. Niin kuin jo pelkästään se 58 miljoonaa vuotta on aika paljon. Mutta sitten jos ajatellaan sitä, että tuolla Kanadassa, jossa on kanssa tosi vanha kallioperä, niin sieltä vähimmäisviipymäajaksi on mitattu 1,5 miljardia vuotta. Ja se alkaa olemaan niin kuin jo niin vanha, että siinä kyllä pitäisi jo näkyä aika pitkälti tuommoinen mikrobion niin kuin evoluutiokin ja tällainen, että jos ne mikrobit on ollut siellä nalkissa samaan aikaan, yhtä kauan kuin se vesi on ollut siellä, niin mitä kaikkea sieltä me oikeastaan voidaankaan sitten niistä mikrobeista päätellä ja mikrobeista löytää. Ja tätä tehdään mun ymmärtääkseni paraikaa nyt, että tutkitaan niin kuin just niitä mikrobeja, mitä tuolta Kanadasta on, tästä samasta paikasta, mistä se viipymäaika on määritetty sinne 1,5 miljardiin vuoteen. Niin tätä tehdään just tälläkin hetkellä tätä tutkimusta, että miltä ne mikrobit näyttää siellä. No sitten muutama sananen vielä tuosta Otaniemestä. Mä siis asun Kirkkonummella, mutta väitöskirjan teen VTT:llä ja VTT:n silloinen toimisto, kun mä tätä rupesin miettimään, että pitäisikö sinne Otaniemeen päästä ottaa näytteitä, kun ne rupeaa miettimään nyt oikeasti 6 kilometrin reijän kairaamista tuohon 200 metriä mun toimistolta, niin käytännössä se oli kyllä niin kuin once in a lifetime tämmöinen mahdollisuus. Mutta sitten kävi niin, kun joskus tutkimuksessa käy, että saa rahaa, mutta sitten pitää lähteä ulkomaille, niin sitten käytännössä kävi niin, että minä siitä minun 200 metrin päässä olevasta toimistostani, Otaniemestä siis syväkairaan 200 metriä toimistosta, niin lähdin sitten Skotlantiin tutkimaan näitä Otaniemen näytteitä. Mutta ei se haitannut mitään. Otaniemeen tosiaan niin kairattiin sitten näitä geotermisen energiareikiä. Ja tähän niin kuin tämmöinen kalliorakentaminen oikeastaan lisääntyy ihan valtavasti koko ajan. Me käytetään kallioperää varastotilana, me käytetään siitä nykyään siis energialähteenä. Raaka-aineita sieltä on kairattu tai louhittu monet sadat vuodet jo, eli niin kuin raaka-aineet, materiaalit. Nykyään käytetään liikenneväylänäkin, jos ajatellaan vaikka länsimetroa ja pisararataa ja mitä kaikkea, niin siis ihan valtavasti lisääntyy kallioperän käyttö kaiken näköisiin tarkoituksiin. Ja tämä sitten avaa kyllä niin kuin syöbiosfääritutkimukselle aivan uusia mahdollisuuksia, että yleensähän noi tuommoiset
niin kuin tämmöiset syvätutkimusreijät, joita käytettäisiin vain niin kuin tieteelliseen tutkimukseen, niin ne on kyllä superharvassa, koska ne on aivan älyttömän kalliita kairata. Ei semmoisia niin kuin pikkurahoilla kairata ja tehdä. Ja varsinkin se, että jos niissä sitten pyörii 20 tutkijaa vaikka, niin se ei ihan ole sitten, ei ihan ole ehkä niin kuin, sitä ei kuka tahansa rupea sitten lyömään rahaa tiskiin, että sinne 20 tai 50 tutkijaa pääsee vähän kikkailemaan niin kuin, ja tutkimaan. Tämmöinen kaupallinen kalliorakentaminen kyllä, niin kuin, että jos siihen pääsee vähän niin kuin, reppuselässä mukaan, niin se avaa kyllä uusia mahdollisuuksia kaikennäköiseen syväbiosfäärin tutkimukseen. Ja sitä itse asiassa sitä syväbiosfäärin tutkimusta tarvitaankin ihan niin kuin järjestelmällisesti tässä kalliorakentamisessa. Ja sitä on tehtykin. Esimerkiksi ydinjätteiden loppusijoituksessa on valtavaa hyvää tutkimusta tehty koko ton Olkiluodon onkalon ja muiden niin kuin, tavallaan sen koko alueen karakterisoinnissa ja niin kuin, siinä, kun ollaan mietitty, että voiko niitä ydinjätteitä oikeasti sinne laittaa seuraavaksi 100 000 vuodeksi. Ja myöskin tuolla kehäradalla on tehty tutkimusta ja nyt tosiaan sitten tuo ST1 syväkairaus oli kanssa mahdollisesti sieltä näytteenottoa ja tämmöisiä tavallaan niin kuin, uusia juttuja aukeaa, mutta sitten samalla niiden tavallaan mikrobiriskien tutkimus on kyllä todella kanssa tarpeellista. Että esimerkiksi jos Outokummussa rupeaa muodostumaan jotain, eikö tuolla Otaniemessä siis tähän geotermisen lämmön tuottamisessa siihen itse kairareikään rupeaa muodostumaan vaikka mikrobikasvustoa, joka käytännössä tekee sinne vaikka sentin kerroksen siihen reikään, niin se ei tuota enää niin paljon kuin sen pitäisi laskennallisesti saada, niin kuin, että se olisi kannattavaa tuottaa sitä lämpöenergiaa siellä. Eli meidän pitää todellakin niin kuin, tuntea tämmöiset mahdolliset mikrobiriskit myös näissä niin kuin, erilaisissa kalliorakentamisjutuissa ja ydinjätteen loppusijoituksessa tietysti olisi hirveän kiva, että mikrobit ei syövytä sitä, kun pari kapselia vaikka halki poikki ja pinoa ja päästä niitä ydinjätteitä sitten lillumaan pohjavesiin ja muuta tämmöistä näin. Eli ne on tosi niin kuin, tavallaan että mahdollisuuksia avaavia, mutta sitten myös riskialttiita tavallaan joko sen toiminnan niin kuin vaarantumisen kannalta tai sitten jopa ihan niin kuin ihmisten tai muiden eliöiden terveyden kannalta ja elämisen kannalta. No siis Otaniemessähän tehdään tällaista, eli kylmä vesi pumpataan sinne kallioperään sisään ja sitten pumpataan se kallioperässä lämminnyt vesi ylös. Ja tarkoitushan siellä oli mennä tuonne 6 kilometriin, missä se mukavasti lämpenisi just sinne 100-120 asteeseen, mutta nyt en ihan tarkkaan tiedä, mikä siellä on parhaimmillaan käynnissä. Siellä on 2 reikää kairattu ja tämmöisiä niin kuin pumppauksia siellä ilmeisesti ollaan ryhtymässä tekemään kyllä nytten, että katsotaan, mitä siitä saadaan aikaiseksi ja syntyy, mutta mä olen ainakin tyytyväinen, että mä olen saanut yhden jutun tästä julkaistua ja tässä siitä vähän tuloksia. Tosiaan mun syvimmät näytteet oli Otaniemestä tuolta 4,4 kilometristä, tuolla on toi tarkka metrimäärä tuolla 4,375. Ja nämä on tosiaan niin kuin tällä hetkellä maailman syvimpiä maanpinnalta kairaten saatuja näytteitä, joista on molekyylibiologian avulla tehty mikrobitutkimusta. Ja kiinnostavin tulos tässä tutkimuksessa oli ehkä se, että kun katsottiin koko tämän yhteisön tämmöistä niin kuin, potentiaalia erilaisiin metabolioihin, niin tässä näkee isoilla pallukoilla, tämä on relative abundance, eli niin kuin tämmöinen, niin kuin, että kuinka yleistä
joku tietty metabolia tässä mikrobiyhteisössä on, niin täällä näette kaksi isointa pallukkaa kaikissa näissä eri kohteissa on tuolla aerobinen kemoheterotrofia ja kemoheterotrofia. Ja mä oon koko ajan nyt puhunut niistä kemolitotrofeista ja autotrofeista. Ja itse asiassa mä ehdotinkin tässä jutussa, minkä mä kirjoitin yhdessä muiden kanssa, että että vaikka ne autotrofit ja ne kemolitotrofit on niinku tavallaan tämmöisen elämän synnyn kannalta tosi olennaisia, ja biomassan primäärituottaja maassa, ne on tosi tärkeitä, mutta pitäisikö meidän myös hiukan enemmän niinku kiinnittää hakua ja huomiota kemo-organotrofeihin, eli semmoisiin eliöihin, jotka oikeasti käyttää sitä niinku orgaanista hiiltä. Se orgaaninen hiili voi olla kuitenkin, että niitä primäärituottia on niin vähän, että niitä me ei saada kiinni, mutta sitten se kemo-organotrofia, niin se on taas sitten semmoista, mikä tavallaan voi olla paljon suurempaa biomassalta, ja sen niinku aineenvaihdunnan tuotteet sitten niinku kertaantuu, ja niinku niitä ehkä löytyy helpommin tai enemmän mahdollisesti. Pitäisikö meidän painottaa sitä elämän merkkien etsimistä enemmän sitten, tai ainakin niinku ruveta oikeasti miettimään, koska nyt tähän mennessä tuo elämän etsiminen on aika paljon painottunut sinne kemolitotrofiaan. Niin jos katsottaisikin vähän myös sitten niitä mahdollisia organotrofeja. No siis, niin kuin mä toivottavasti tässä on nyt saanut sanottuakin, niin tutkittavaa siis todellakin riittää vielä. Me ei tiedetä niistä sienistä juuri mitään. Siitä on tosi vähän vasta julkaisuja, että onko niitä sieniä, paljonko niitä on, millaisia ne on, onko ne fossiileja vai onko ne niin kuin ihan eläviä ja mitä ne siellä tekee ja miten ne sienet voi siellä niin kuin elää, kun ne, et siellä ei ole happea. Ja niin kuin, että tämä koko sieni juttu on ihan who knows. Mutta väitöskirjoja on tulossa, julkaisuja on tulossa. Tämä pikkuhiljaa alkaa tästä selviämään. Tosiaan ne fossiilit, me tiedetään, että siellä on jotain niin kuin fossiilin näköistä. Saadaanko me oikeasti kiinni mikrobifossiileita kallioperästä? Se on aika jännä juttu. No sitten mä pistin tähän ihan hatusta nopeasti, repäsin tämän kalvon ja mietin, että mitä muuta me voitaisiin tai pitäisi tutkia. Me ei tiedetä, miten vedet liikkuu kallioperässä. Me tiedetään hyvin vähän vielä siitä, että miten niin kuin, tavallaan tätä biogeografiaa, eli miksi meillä on Suomessa Outokummussa samoja tyyppejä kuin Etelä-Afrikassa? Ja tämän tyylistä, niin kuin, että onko se jotenkin liittyväistä siihen niiden kivien laatuun tai syvyyteen tai siihen syntymekanismiin? Tai, niin kuin, että on vähän niin kuin, tätä ei tiedetä. Ja sama sitten me ei tiedetä myöskään sitä mikrobien viipymäaikaa tai sitä ikää. Eli nyt me tiedetään, että Kanadan Timmingsin kaivoksen vedet on 1,5 miljardia vuotta vanhoja, mutta me ei tiedetä niistä mikrobeista vielä. Ja tämäkin on niin kuin siinä, just siinä bubbling under, että sieltä kohta rupeaa tippumaan, ja todennäköisesti näitä sitten luetaan kaiken maailman uutisista, kun näitä rupeaa tulemaan, että niistä ehkä revitään sitten samanlaiset otsikot, kun revittiin arseeni elämänmuodoista tai muista tällaisista, että pitää Harri sanoa viime viikolla, että en usko ennen kuin luen kunnolliset julkaisut, niin mulla on vähän kanssa sama, että en usko ennen kuin luen ne kunnolliset julkaisut moneen kertaan ja mietin itse ja vertailen, että voiko tämä nyt olla oikeasti. No sitten mikrobiriskeistä tiedetään vielä aika vähän tuohon kalliorakentamiseen riittyen, ja varsinkin se, että niin sitä tehdään nyt niin valtavasti, ja sille on tosi kova paine, varsinkin geotermiselle energialle tosi kova paine, ja niin kuin geolämmön tuotannolle sillä on tosi kova paine, niin meidän pitäisi oikeasti niitä riskejä, mikrobiriskejä ymmärtää niin kuin molempiin suuntiin, sekä sille niin kuin tavallaan tälle toiminnalle olevia riskejä, mutta myös niitä riskejä, mitä siitä saattaa tulla esimerkiksi pohjavesille tai niin kuin ihmisille tai mitä ikinä. No sitten pistin tähän tuon niin kuin, tämä just tämä mikrobien aineenvaihdunta ja litologian yhteydet. Tämä on itse asiassa se, mistä mun
tämä nykyinen projekti ammentaa. Eli voiko mikrobit syödä mustaliuskeita ja tuottaa siitä metaania? Tämmöistä ei ole kukaan vielä ainakaan todistanut kallioperässä, mutta jos tämä on totta, tai jos ne saa energiaa siitä, jos tämä on totta, ja jos tämän pystyy todistamaan, niin se on myös aika huikea homma, että mikrobit oikeasti vois niin kuin tämmöisiä hiilipitoisia kivilajeja esimerkiksi käyttää elektroniakseptorina, mitä ei ole niin kuin tähän mennessä luonnossa todistettu. No sitten tuosta mikrobien keskinäisestä viestinnästä me tiedetään myös kallioperässä supervähän, että quorum sensing, eli tämmöinen niin kuin yhdessä aistiminen, niin tunnetaan hyvin vaikka jollakin niin kuin merimikrobeilla tai jollain niin kuin bioluminesoivilla mikrobeilla, mutta ei me oikeasti tiedetä, että miten ne niin kuin viestii keskenään ja miten ne niin kuin päättää siellä kallioperässä, että ruvetaan me nyt olemaan naapureita, koska mä syön sulta ja sä syöt multa ja sitten me annetaan tuolle kolmannelle. Että näitä me ei niin kuin oikein vielä, ei olla ihan vielä näiskään niin kuin silleen, ei tiedetä hirveän hyvin. Ja sitten mä kirjoitin tuonne tämmöisenkin sovelluksen, eli kun meillä on siellä mahdollisesti niitä ekstremofiileja, eli tällaisia, jotka tykkää vähän ääriolosuhteista, sellaisia mikrobeja, on vähän suolasta ja on hapetonta ja tosi vähän hiiltä saatavilla tai ja voi olla kuumakin, jos mennään riittävän syvälle, niin niillä voi olla tosi mielenkiintoisia entsyymejä, joita voidaan sitten mahdollisesti tämmöisissä bioteknisissä sovelluksissa ottaa käyttöön. Ja näitä niin kuin ekstremofiilientsyymejä on jo, niin kuin, niillä on paljon jo nykyäänkin siis sovelluksia, mutta se, että tavallaan tämä tulevaisuus todennäköisesti, tulevaisuudessa ne tullaan tarvitsemaan aina vaan lisää ja uusia vieläkin oudompia yhdistelmiä ja kaikennäköisiä tällaisia, että missä me saadaan niin kuin tietyt entsyymit toimimaan ja niin kuin, että saadaan jostain materiaalista irti se, mitä halutaan, tai yhdistettyä johonkin materiaaleihin jotain ominaisuuksia. Siihen noin mikrobientsyymit on super kivoja sitten, kun ei tarvi välttämättä mitään eläinentsyymejä niihin käyttää, jos mikrobit tekee kaikki suitsaitsuttelua. No, sitten mulla on tässä toka vikaslaidi. Vikaslaidi on vaan kiitoslaidi. Niin mulla on tässä pari tämmöistä ajatusta. Tom Curtisin, joka on muistaakseni tuolla Briteissä professorina, niin sen julkaisusta tämmöinen, että 2006 muistaakseni tämä oli niin, hän sanoi, että hän ei pyytele anteeksi sitä, että hän niin kuin sanoo, että mikrobit on niin parhaita, että mikrobit on ihan niin kuin ykkösjuttu. Että se, että vaikka se viimeinen sinivalas kuolettaa sen viimeisen pandan, niin se olisi tietysti surullista ja kamalaa, mutta se ei olisi vielä niin kuin maailmanloppu. Mutta jos me kaksi viimeistä lajia, vaikka ammoniumihapettajia, tapetaan sukupuuttoon, niin sitten me ollaan kyllä niinku todella pahassa pulassa, ja sitten ei niinku hommat ei enää oikeasti skulaa, sitten oikeasti ollaan maailmanlopun lähellä. Tämä on niinku yksi ajatus. Mikrobit hoitaa niin valtavan suuresti kaikkia näitä eri aineiden kiertoja maapallolla, että ne on niinku aivan niin kuin ykkösiä. Et Harri puhui viime viikolla tuosta biodiversiteettikadosta, ja tämä on ihan totta, ja tämä on myös totta siinä mikrobisfäärissä tai mikrobivaltakunnassa myöskin. Hyvä pointti on siinä, että meillä on aika paljon niitä lajeja, ja meillä on vielä tosi paljon lajeja, mistä me ei tiedetä mitään, eli me ei välttämättä olla taas tappamassa toivottavasti viimeisiä ammoniumihapettajia sukupuuttoon. No sitten toinen, mikä tuli pari vuotta sitten, tämmöinen Ricardo Cavicchiolin muiden julkaisu, siinä oli pitkä lista kirjoittajia ja tosi monta semmoista niin kuin pitkän uran mikrobiekologiassa tehnyttä proffaa. Ja siinä vähän niin kuin heräteltiin tätä ihmiskuntaa tai ainakin niin kuin päättäjiä ja
ja tämmöistä niin kuin populaa siihen, että jos me ei niin kuin, jos me ei oteta tätä mikrobimaailmaa huomioon tässä, kun me yritetään ilmastonmuutosta taklata, niin me ei kyllä tulla selviämään. Et meidän on pakko niin kuin keskittää sitä tutkimusta myös siihen, että mitä ne mikrobit tekee ja miten ne voi joko pahentaa tilannetta tai auttaa tilannetta ja ylipäänsä niin kuin tavallaan ottaa se mikrobinäkökulma kaikkeen niin kuin tutkimukseen, mutta myös tämmöiseen teknologiseen kehitykseen ja siihen tämmöiseen niin kuin poliittiseen päätöksentekoon ja kaiken näköiseen tällaiseen, mitä niin kuin tähän ilmastonmuutoksen kanssa elämiseen ja sen niin kuin tavallaan yritykseen sen niin kuin hillitsemiseksi tehdä, niin että mikrobit on siinäkin niin kuin aivan tämmöisessä niin kuin ratkaisevassa roolissa. Se olisi semmoinen juttu tänään. Kiitos kaikille. Tässä minä makoilen kahden kaasupullon päällä Outokummussa, odotan, että me saadaan otettua näytteitä. Kiitos. Meillä on tullut yleisökysymyksiä jo täällä pitkin esitelmää, joten ehkä lähdetään käymään niitä sitten tässä läpi. Onko mitään teoreettista rajaa sille, miten syvältä maankuoresta mikrobeja voisi vielä löytyä? Jos Suomessa on hyvin paksu maankuori, Suomesta varmaan voisi löytyä elämää keskimäärin syvemmältä. Olisiko tästä mitään hyötyä tutkimukselle? Onko syvyys mikään itseisarvo vai tekeekö kallioperämme syväbiosfäärin tutkimisesta itse asiassa vaikeampaa? Tosi hyvä kysymys siis. Mä sanoisin, että se on ehkä se lämpötila, mikä siellä. Lämpötila ja sitten myös ehkä se niin kuin ylipäänsä se Lebensraum, siis se tilatila, koska siellä sitten niin kuin, mitä syvemmälle mennään, niin sitä enemmän kallioperä painaa, eli sitten niitä rakoja ei enää niin kuin pysty siellä olemaan, eli se niin kuin menee ikään kuin tukkoon. Eli mä sanoisin, että se on niin kuin aika lailla siellä 5 kilometrissä ehkäpä se 5-6 kilometrissä se raja. Sitten kun mennään sinne 130-140 asteeseen lämpötilan perusteella ja sitten ollaan siis niin äärimmäisissä paineoloissa jo, että vaikka se periaatteessa se niin kuin kallioperän itsessään sen kallioperän paino ei niin välttämättä niitä mikrobeja haittaa, niin se veden tavallaan pääseminen sinne rakoihin ja niin kuin niiden mikrobien kuljettaminen siellä raoissa on tosi haasteellista, niin se on ehkä se. Ja sitten siihen, että onko Suomessa haasteellista tutkia kallioperä, on. Mutta kallioperän, siis tämä syöpiasterin tutkiminen on joka paikassa todella vaikeaa sen takia, että sitten nämä biomassa on niin, sitä on niin vähän sitä mikrobibiomassaa niin kuin tavallaan per milli. Et vaikka sitä on iso määrä, kun otetaan, niin kuin otettaisiin se Spaceballs ja imuria, levitettäisiin sit se biomassa siihen niin kuin mantereiden päälle. Mutta koska sitä on niin kuin se per milli, ja me ei voida, niin kuin, me ei saada sieltä. Et esimerkiksi Outokummusta niin me saadaan yhdellä pumpun syklillä niin vaikka 200 milliä vettä. Eli meidän pitäisi niin kuin odotella siellä 4 päivää, että meillä olisi 5 litraa vettä esimerkiksi. Niin, sit, niin kuin se ei vaan käytännössä ole enää mahdollista. Ja sitten et tavallaan saada sitä riittävästi sitä biomassaa, niin se on niinku suuri haaste tässä syöbiosfääritutkimuksessa, mutta se on haaste joka paikassa. Ja sitten Suomen kallioperä on siitä kiva, että se on tuommoinen niinku stabiili, mutta sitten toisaalta se, että se on tuommoinen kova ja stabiili, niin se tekee kairauksesta tosi kallista ja haastavaa. Että ketekolla esimerkiksi nytten kairataan tai kairattiin tuonne Koillismaalle Kuusamon lähelle syvää kallioreikää. Ja mihinköhän asti, olisiko sinne 3 kilometriin päästy. Mutta sitten tuli käytännössä vaan niin kuin stoppi vastaan, sieltä ei enää, se ei enää vaan mennyt. Ja sitten se ei välttämättä ole niin yksinkertaista, että sä vaan kairaat reijän tästä näin suoraan alaspäin.
se ei enää mene sitten välttämättä suoraan alaspäin. Esimerkiksi tuo Outokummun reikäkin on semmoinen vähän niin kuin korkkiruuvi, koska se kivihän niin kuin tietysti riippuu, että mikä kohta siinä on, niin sehän ei välttämättä ole saman niin kuin yhtä kovaa joka kohdassa. Ja sitten jos siellä on joku rakkovyöhyke, josta vaikka pora meneekin helpommin läpi, tai sitten on joku tosi kova kohta, mistä ei pora mene, niin sitä se rupeaa väkisinkin niin kuin vetää johonkin suuntaan, ja sitten mennään tonne, ja sitten pitää korjata, sitten pitää katsoa, sitten, ettei tulla vahingossa niin kuin lähdetä ylöspäin sieltä poraamaan. Että, se poraaminen on aivan oma alansa, ja haasteellista ja vaikeaa ja ihan älyttömän kallista, että mulle sanottiin tuossa Otaniemen kairauksessa, että se on 10 000 per päivä, että et sun takia ei ruveta täältä, että sä saat jotain näperysnäytteitä, sun takia ei täällä ei ruveta mitään, niinku, laittamaan mitään niinku, juttuja stoppiin, että mä olin sellainen, selvä, ei tarvi, mä keksin jotain juttuja sitten, millä tavalla mä otan ne näytteet, mutta se on kallista ja haasteellista se kairaus, mutta Suomessa on stabiili ja kova ja hyvä kallioperä ja tavallaan niin kuin se toi Outokumpu mahdollistaa sen tämmöisten eri rakovyöhykkeiden tutkimisen tosi hienosti. Jep, hyvä. Sitten seuraava kysymys liittyy aikaisempaan kalvoon, missä oli näitä eri tutkimuksia esitetty maailmankartalla. Ja siinä kysyttiin, että mitä nuo eri värit tarkoittaa noissa täpissä kartalla? Se on varmaan toi Sense of Deep Lifein kartta. Mä en itse asiassa muista, mitä ne tarkoittaa. Se ei ehkä ole, siinä on ehkä ollut vaan tommonen niin kuin alla ehkä semmoinen, niin kuin, että missä ne paikat on nimetty, ja sitten sen perusteella voi sanoa, että missä mikäkin on, mutta se on varmaan multa tippunut tai ei ole ollut jotenkin sopivasti tuossa sitten silleen saatavilla, mutta mä luulen, että se on vaan niin kuin sillä, että identifioidaan tavallaan ne eri paikat, niin ne värit on ehkä ollut sitä varten. Tai sitten en tiedä, voiko olla joku muu litologia tai joku muu, niin kuin mikä niissä on ollut, mutta mä peikkaisin, että se on ollut vaan se, ja ehkä se ei ollut se niin kuin merkityksellinen tuossa tapauksessa. Se oli vaan, mä halusin vaan näyttää, että sitä syväbiosfääri on tutkittu oikeasti ympäri kyliä. Uskotko, että esim. Marsin marsperässä voisi olla elämää? No, uskon heti kun näen. Tai siis, saaks toivoa? Koska mä halusin toivoa. Mä halusin toivoa, että olisi. Ja nyt suuret toiveet on tuohon ExoMarsiin, mikä toivottavasti ensi vuonnakseen pitäisi lähteä, joka sitten oikeasti jo, se jopa poraisi sitä kallioperää. Siellä on Ground Penetrating Radar, joka oikeasti tutkisi sitä itse sitä, niin kuin, jo sitä oikeasti, että marsperää siinä itsessään. Eli se niin kuin, voisi kertoa meille, että tässä alla on nyt vettä, ja sitten siitä voitaisiin pistää 2 metriä poraa sisään, ja sitten sieltä saataisiin näytteitä. Se on kyllä, että mä oon ehkä vielä enemmän siitä niin kuin innoissani niin kuin tuosta Perseverancesta, kun samaan aikaan, kun mä olin Skotlannissa, huonekaveri on muun muassa siinä päänkämissä, mikä on siinä ExoMarsissa, niin siinä on voimallisesti brittitutkijoita mukana kanssa, niin siinä on kyllä mulla tosi kova jännitys sen puolesta, että mutta se menee vaan 2 metriin maksimissaan mun ymmärtääkseni se pora, eli se nyt ei ihan vielä ole sitä syvää biosfääriä, että jos vielä tehtäisiin semmoinen mönkiä, joka menisi sinne jonnekin laavatuubiin ja sitten siellä mönkisi ja sitten siellä poraisi, niin se olisi niinku semmoinen ehkä, mistä niinku mä jos olisi kaikki rahat maailmassa ja kaikki mahdollisuudet, niin sinne mä ehkä lähettäisin jonkunnäköisen hienon drone-mönkiä härpättimen sieltä sitten. Siihen asti vaan matala biosfääri. Joo, se on vasta semmoista niin kuin, marsperää eikä maaperää. Onko Kuhmon tutkimuksessa löytynyt arkeisesta kallioperästä oleellisesti erilaisia mikrobeja kuin nuoremmasta kallioperästä? Joo. Siis Kuhmon Romuvaaran tutkimus oli tosi erilainen kuin Outokumpu, mutta ei ehkä sillä tavalla, mitä
oletimme, koska meillähän oli tietysti oletus, että vanha kallioperä, no niin siellä on pakko olla vanhaa vettä. No ei, ei se mennytkään ihan niin. Siis siellä ei ollut yhtään suolasta vettä. Eli sitten me alettiin miettiä, että no mistä tänne nyt on niin kuin sadevettä mennyt sitten. Mutta ei se oikein ole sadevettäkään. Se on vähän nyt, niin kuin, se jäi pikkusen epäselväksi, että mistä se niin kuin vesi, mutta ei se ainakaan siis ole vanhaa. Ja siellä oli itse asiassa jonkun verran happeakin, koska siellä oli sellaisia lajeja, muistaakseni siis ihan noita raudahapettajia, joita oli yhdessä, olisiko ollut siinä 300 metrissä, oli raudahapettajia ja siitä ylöspäin, niin, jotka tarvii oikeasti semmoisia niin kuin pieniä määriä happea. Ja se oli tosi erilainen litologialtaan, eli kivet oli tosi erilaisia siinä kallioperässä, mutta oli myös tosi erilainen niin kuin geokemialtaan ja niin kuin vesiltään se kuhmon reikä. Aina ei mene ihan niin kuin Strömsössä, vaikka näytti ehkä lupaavalta. Ja siis sitäkin oli tutkittu niin kuin aikaisempina, tai joku 10-20 vuotta aikaisemmin sitä samaa reikää, mutta sitä oli niin kuin, sieltä oli näytteet otettu vaan ilmeisesti sieltä ihan pohjalta. Ja silloin se oli näyttänyt vähän erilaiselta. Mutta sitten tämmöisiä reikiä kairataan ja sitten niitä annetaan olla 20 vuotta, niin sitten niissä saattaa tapahtua jotain mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten ne, niin kuin mennään sinne paikan päälle. Joo, täällä on vettä ja sitten tehdään tietyt niin kuin geokemialliset tutkimukset ja mikrobiit ja kaikki katsotaan. Ja sitten ollaankin silleen vähän, että tämä nyt ehkä ei ollutkaan ihan sitä, mitä me odotettiin. Eli siis olisiko se voinut jotenkin saastua se reikä? Joo, tai siis näin me ajateltiin ensin, että kun me nähtiin se vesi-isotooppitulokset, että hei, tämä on jotain sadevettä, mitä täällä nyt on. Tai siis niin kuin, tämä on tuommoista niin kuin pohjavettä, että niin kuin makeaa vettä. Että en tämä nyt niin kuin ollenkaan sitä, mitä me odotettiin. Mutta sitten kun katsottiin vähän tarkemmin, niin ei se kyllä ihan semmoista niin kuin sadevettäkään ole, tai tämmöistä niin kuin meteorisen veden kiertoa, että se on vähän niin kuin outoa, että mistä se on tullut, mutta ei se siellä ole samaa aikaa ollut kuin esimerkiksi Outokummun vedet. Joo, joo. Ja se oli 600 metrin reikä, että se ei mennyt ihan niin syvälle, mutta toisaalta siis kyllä jo 600 metrissä pitäisi olla jo suolaisempia vesiä ja niin kuin tavallaan se, että jos se olisi ollut hyvin niin kuin suljettu se kierto tai ei edes mitään kiertoa välttämättä siellä, niin, kyllä se olisi pitänyt näyttää vähän erilaiselta geokemiallisesti se vesi. Näin mulla on geokemistit tai hydrogeologit kertoneet. Olisiko mahdollista, että mikrobit selviäisivät asteroidin sisällä? No, kyllä ne varmaan siellä avaruudessa lennellessä voisi ehkä niin kuin selviytyä, tai jossain tuollaisessa Oumuamuassa vai mikä se on, niin kyllä ne varmaan siellä, mutta sitten jos ne mäjähtää, niin mun ymmärtääkseni ne menee kyllä aika niin kuin pashaksi siinä niin kuin törmäyksessä, ja niin kuin, koska siinä niin tuossa esimerkiksi, jos ajattelee vaikka tätä KT Boundary, Chicxulub, mikä ajatellaan, että dinosaurukset tappo tai näin, niin siellähän niin kuin on ajateltu, että siellä lensi niin kuin sulaa kiveä kilometrin korkeuteen, että niin kuin siinä törmäyskohdassa, niin kyllä mä luulen, että siinä on aika voimallisesti steriloidaan kyllä kaiken näköinen materiaali, mitä siinä niin kuin, tavallaan niin siinä on, siinä impaktissa silloin niin kuin kaikista niin kuin siinä itse kohdassa, mihin se impakti tulee, niin siellä ei kyllä varmaan ihan hirveästi niin kuin mitään säily hengissä, mutta sitten toisaalta, niin kuin, että jos vesi karkaa ulospäin ja sitten taas tulee niin kuin takaisin, niin sittenhän se tuo ja kivasti siellä on rikkonaisuusvyöhykkeitä ja kaikki, niin siellä voi olla ihan niin kuin tavallaan tämmöiselle elämän synnylle ja elämän jatkumiselle niin kuin oikein hyviinkin lämpimiin mukavia lätäköitä moneksi sadaksi vuodeksi, että kallioperä itsessään sitten lämmittää ja sopivan rikkonaista ja sieltä varmaan irtoaa kaiken näköisiä hyviä herkkuja ja muita niin kuin mikrobeita syötäväksi. Vähän samantyylinen kysymys.
onko meteoriiteista löytynyt vettä, ja jos on, niin onko niissä ollut mitään jälkiä elämästä? Nyt mun täytyy kyllä sanoa, että mä oon vähän huono näistä meteoriittijutuista. Mä en tiedä, onko niistä löytynyt vettä, mutta on. Joo, ja sitten siis onhan, eikö se ole Murchison, mistä on löydetty kaikki niitä aminohappoja ja kaiken näköisiä tällaisia, mitä ollaan ajateltu, että ne voisi olla tavallaan elämän. Muun muassa siitä. Eikö Harri puhunut siitä viime viikolla? Mun mielestä se on semmoinen. Ja sitten joku on, mä en muista, onko se Murchison vai onko se joku muu, mutta mistä ensin alkuun ajateltiin, että nämä on muuten mikrobifossiileja, mitä täällä on, mutta sitten se oli vähän vähän ehkä siitä taas tehtiin hieno juttu lehdistöä, ja sitten sitä vähän aikaa hehkutettiin, ja sitten ei ne kyllä ihan yksiselitteisesti ole mikrobifossiileja, mitä jostain on ajateltu, että ne ehkä morfologisesti näyttää, mutta niin kuin mä näytin melkein siinä heti alkujutussa, niin siis ne mikrobien morfologiasta mitä päätteleminen on ihan, en mä ainakaan, ei. Ne on palluroita tai sauvoja tai jotain, ja tosi moni muukin ei-biologinen niin voi näyttää vähän samanlaiselta, varsinkin jos se on joku ja vähän kulunut ja vähän pikkasen olisi varovainen kyllä. Eli on löydetty vettä, mutta ei ole löydetty sillä lailla merkkejä elämästä. Että ei, niitä orgaanisia aineita on siis monen näköisiä, mutta ei siis sellaisia niin sanotusti mitään smoking gun evidenssiä, siis sellaista, että tämä on ihan pakko olla jostain biologisesta lähteestä. Ei semmoisia. Joo. Onko syväreijistä löydetty lajeja, joita ei tunneta mistään muualta? On. Siis. Mutta se ei ole toisaalta tässä mikrobimaailmassa, se ei ole mikään semmoinen hirveän ihmeellinen juttu. Nimittäin jos mä tuun ja kaivan sun takapihalta lapiolla ja mä sekvensoin sen koko hösken, niin mä saatan löytää sieltä silti uusia lajeja. Että se ei, tavallaan se ei ole mikään ihmeellinen juttu, niin kuin mä näytin sitä monimuotoisuutta, niin se on niin valtavaa se mikrobien monimuotoisuus, bakteerien arkeonien monimuotoisuus, että tavallaan se, että löytyy joku uusi laji, niin se ei ole sinänsä mikään ihme, mutta tavallaan se mikrobilajinimeäminen on vähän kanssa semmoinen, että jos mä menen ottaan vesinäytteen ja mä sekvensoin sieltä tämän filogeneettisen 16-sRNA-geenin, niin mä en todellakaan voi vielä sanoa, että se on joku uusi laji, tai kun se on niin erilainen verrattuna muihin, kun se ei ole kuin se yksi pikkupätkä sitä geeniä, tai yksi pikkupätkä siitä koko sen mikrobin genomista. Että nämä uudet molekyylibiologiset metagenomiikkamenetelmät, niin ne on edesauttanut sitä, että on tosi paljon löydetty tämmöisiä nyt uusia mikrobilajeja ja kokonaisia lahkoja, pääjaksoja, siis kuntia, kaiken näköisiä siis uusia fyyliä, jotka tunnetaan oikeastaan vain tämmöisestä geeniaineistosta tai perimäaineistosta, DNA-aineistosta. Niitä ei ole saatu missään kasvamaan. No, aivan ne luikahtaa aina pois sieltä maljalta, ne ei halua kasvaa missään yksinänsä. Perinteisesti, jos mikrobilaji kuvataan, niin se pitäisi saada siihen maljalle kasvamaan laboratoriossa. Niin varsinkin syvä biosfääri on sellainen yksi ympäristö, josta on siis todella vaikea saada kasvamaan uusia lajeja laboratoriossa. Ne tykkää niin paljon olla niiden toisten kanssa, ja ne ei tykkää yhtään mistään sellaisista mukavista olosuhteista, niin kuin mitä me yritetään labrassit niillä luoda. Ne haluaa olla siellä vähähiilisessä, vähähappisessa tai hapettomassa ympäristössä, jos niitä kuritetaan, ja niitä on kuritettu tuhansia vuosia, niin ne on vähän semmoisia masokisteja varmaan, että ne ei halua kasvaa meillä labrassa. Niin sen takia tämmöisiä tavallaan uusia mikrobilajeja kuvataan nykyään ehkä, tai kuvataan enemmän pelkästään sillä, että niiden koko genomi saadaan selville. Samaa mitä tehdään nyt siis näille koronavirusvarianteille, että niiden koko genomi
selvitetään ja sitten sanotaan, että tässä kohtaa se on erilainen kuin tämä toinen. Niin samalla tavalla niin kuin mikrobeet pystytään kanssa, että selvitetään se koko mikrobin genomi, tai se itse asiassa tehdään niin, että selvitetään koko mikrobiyhteisön genomi ja sitten leikkaa liimaa tyylillä, yritetään etsiä ne palat yhteen, mitkä sopii yhteen, ja sitä kautta niin kuin rakennetaan niitä tavallaan niiden lajien genomeja uudestaan. Hyvä. Viimeinen kysymys. Voiko syvällä kallioperässä muhivasta elämästä näkyä merkkejä vieraan planeetan pinnalla tai kaasukehässä? No, tekisi mieli sanoa joo, mutta tavallaan se, että pystytäänkö me niinku nykymenetelmillä havaitsemaan ne se, niin epäilen vahvasti, että ei ole sellaisia menetelmiä. En mä tiedä välttämättä, näkyisikö sitten sellaisia selviä tavallaan merkkejä siitä, että meillä olisi vaikka syvä biosfääri maassa, mutta meillä ei olisi mitään elämää tässä niin kuin pinnalla. Niin, koska niillä on niin tavallaan oma kiertonsa ja oma elämänsä sieltä, ne ei kauheasti niin kuin osallistu tähän maan pinnan yläpuoliseen niin kuin kiertoihin tai tällaiseen, paitsi sitten niin kuin oikeasti esimerkiksi näissä mannerlaattojen yhtymiskohdissa ja tämän tyylisessä tavallaan, niin kuin, joka menee sitten hyvin niin kuin siihen geologiseen niin kuin tavallaan tämmöiseen niin kuin geologisiin pitkän ajan jakson sykleihin ja tällaiseen niin kuin, kiviaineksen rapautuminen ja sitten mitä siitä tulee, kun se sulaa ja sitten taas nousee niin kuin vulkaanisen toiminnan kanssa maanpinnalla ja kaiken näköistä tällaista näin, niin mä luulen, että meillä ei ehkä ole semmoisia niin kuin välineitä vielä, millä me pystytään sitä mittaamaan. Ja mä en ole ihan varma, että pystytäänkö me oikeasti sanoa sitä edes täällä maan niin kuin maapallon olosuhteissa. Että tavallaan meillä on ajatus siitä, että niin kuin mitä kaikkea ne mikrobit syvällä kallioperässä voi aiheuttaa tälle maan pinnan yläpuoliselle biosfäärille. Mutta nämä syy-yhteydet ja tällaiset, tämä niinku koko kierto on pikkasen vielä semmoinen vaikea kokonaisuus. Niin kuin nyt hiilen kierto on ehkä tässä muutenkin niin riittävän vaikea tässä maan pinnan yläpuolisessakin elämässä. Me ei tiedetä, miten paljon mikrobit vaikuttaa metaanin, niinku, metaanin poistumiseen tai metaanin tuottamiseen esimerkiksi arktisella alueella. Niin tavallaan tämmöiset on, niinku, mä luulen, että me ei sitä, niinku, ei ole ehkä semmoisia malleja tai mittauslaitteita tai sellaisia, millä me pystyttäisiin jotenkin havainnoimaan sitten sitä syväbiosfääriä tavallaan pinnalta, jonkun kappaleen pinnalta. Mutta jos päästään poraamaan, niin se olisi se ykkösvaihtoehto. Hyvä. Kiitos vielä kerran Lotta Purkamo. Ensi viikolla Kirsi Lehto kertoo meille nykykäsityksiä siitä, miten elämä alkoi maapallolla. Nähdään silloin. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos.